teologisen tiedekunnan luvalla tarkastamme tänään filosofian tohtori, teologian maisteri Pekka Asikaisen väitöskirjan Jumalan vai ihmisen palveluksessa Suomen evankelis-luterilaisten seurakuntien kirkkoherrojen käsitykset pastoraalisesta johtamisesta sekä sen perusteista vuosina 2013-2015. Tämä väitöskirja kuuluu käytännöllisen teologian alaan ja siinä liittyy osa-alueeseen nimeltä uskonnollisten yhteisöjen hallinto. Tässä tapauksessa kysymys on siis Suomen evankelis-luterilaisen kirkon hallinnosta seurakuntien kirkkoherrojen näkökulmasta ja siinä vielä erityisesti pastoraalisesta johtamisesta ja sen perusteista. Meillä on tänään kaksi vastaväittäjää, dosentit Vesa Nissinen ja Jari Olkkonen. Ja kuten tämä valistunut väki voi helposti nähdä, herrat tulevat vähän eri niin kuin kontekstista, mutta kummallekin on yhteistä se, että he ovat perehtyneet syvällisesti johtamiseen ja ovat sen tähden valitut tähän tehtävään ja tiedekunta on siihen heidät määrännyt. Meillä on tänään vielä täällä paikalla tuolla takarivissä professori Tuomas Heikkilä, joka on tiedekunnan määräämä arvosanatoimikunnan puheenjohtaja ja sitten käytännöllisen teologian osaston edustaja meillä on professori Henrietta Grönlund. Minun nimeni on Jyrki Knuutila ja olen käytännöllisen teologian professori Helsingin yliopistossa ja toimin tämän väitöstilaisuuden kustoksena eli virallisena valvojana. Näillä sanoilla julistan tämän väitöstilaisuuden alkaneeksi. Kustos, arvoisat vastaväittäjät, hyvät kuulijat. Kirkko on kriisissä. Näin väittivät 1960-luvulla Helsingin yliopistossa teologisessa tiedekunnassa professorina toimineet Osmo Tiillä kirjassaan Kriisin kirkko ja vuotta myöhemmin Seppo A. Teinonen kirjassaan Kirkon kriisi. Professoreiden näkökulmat kirkon kriisistä kuitenkin poikkeavat toisistaan, ja Teinosen kirja on tietyllä tavalla vastine Tiililän esittämiin näkökohtiin. Teinonen toteaa kirjassaan kriisistä lähes 60 vuotta sitten niin, että se voisi sopia kuvaamaan Suomessa vallitsevaa tilannetta vuonna 2020. Lainaus alkaa. Kirkot ovat havahtuneet toteamaan, että laajat ihmisryhmät ovat niistä vieraantuneet. Kristinuskon sanoma ei enää näytä saavan samaa vastakaikua kuin menneinä aikoina. Usein se sivutetaan ja jätetään ottamatta huomioon. Yleismaailmallisessa muutosprosessissa kirkot näyttävät vaipuvan merkityksettömyyteen ja kristinusko tuntuu jäävän jonkinlaiseksi sivuharrasteeksi, joka sopii siitä kiinnostuneelle vähemmistölle. Miltä sitten näyttää Suomen evankelis-luterilainen kirkon tilanne tänä vuonna? Muutama viikko sitten julkaistiin Suomen evankelis-luterilaisen kirkon nelivuotiskertomus Uskonto arjessa ja juhlassa. Tutkimushavainnot kertovat perinteisen kristillisen opin uskottavuuskriisistä. Havainnot osoittavat, kuinka yleisuskonnollisuuteen kuuluvat uskomukset säilyvät käynnissä olevassa murroksessa huomattavasti paremmin kuin kristillinen pelastusoppi ja käsitykset Jeesuksesta. Tutkimusten, tilastojen ja niihin perustuvien ennusteiden mukaan tämä vuosikymmen näyttää olevan haasteellista aikaa Suomen evankelis-luterilaiselle kirkolle. Itsensä uskonnollisiksi määritelleiden osuus on pudonnut poikkeuksellisen jyrkästi, erityisesti suomalaisten nuorten naisten
keskuudessa. Nuorten sukupolvien haluttomuus identifioitua uskonnolliseksi tulee heijastumaan nopeasti kristillisen perinteen siirtämiseen, välittymiseen tuleville sukupolville. Sinänsä uskonnollisuus ei ole kuitenkaan häviämässä, vaan se muuttaa ilmenemismuotoaan. Toisaalta koronapandemia on tuonut elämän rajallisuuden konkreettiseksi. Poikkeustila on pakottanut pohtimaan elämän peruskysymyksiä yksilöinä ja yhteisönä. Puolet suomalaisista piti tärkeänä sitä, että kirkko antaa henkistä ja hengellistä tukea ihmisille. Vajaa kolmannes suomalaisista koki pandemian muuttaneen häntä ihmisenä. Esimerkiksi rukoileminen on yleistynyt ja osallistuminen Jumalan palveluksiin on kasvanut virtuaalisten kanavien välityksellä. Diakonian merkitys on vahvistunut entisestään maassamme. Muutoksen ajat haastavat johtamista, sillä epäselvä tulevaisuuskuva vaatii rohkeutta tehdä päätöksiä organisaation toimintakyvyn varmistamiseksi. Monissa johtamistehtävissä perustana on johtajan ammatillinen identiteetti. Johtava lääkäri johtaa lääketieteellisen osaamisensa kautta. Rehtori toteuttaa koulun johtamista pedagogisella johtajuudella ja juridiikka ohjaa johtavia tuomareita lainkäytön johtamisessa. Sotilasjohtamisessa taas painottuvat omat näkökulmat. Kirkkoherran vastuulla on seurakunnan johtaminen pastoraalisen johtamisen näkökulmasta, mikä perustuu teologiseen substanssiin ja kirkon virkaan. Monipolvisten johtamisteorioiden todellisuudessa päivittäistä johtamista voidaan yksinkertaista tämän kuvan kautta hahmottamalla organisaation johtamista eri ulottuvuuksia. Johtamistehtävä voidaan kuvata niin kutsutun johtamisen kokonaiskentän avulla, mikä kokoaa yhteen johtajan tehtäviin liittyvät ulottuvuudet. Johtamisen kokonaiskentässä johtaminen nivoutuu organisaation perustehtävään, sillä johtamistoimintaa tehdään perustehtävän toteuttamiseksi. Itsensä johtaminen, ihmisten ja asioiden kokonaisuus sekä kaikkien ulottuvuuksien tasapainoinen ja riittävä hallinta vaatii johtajalta paljon. Vaikka johtamisen kokonaiskentän kuvio liittyy kirkkoherran johtamistehtävään pastoraalisen johtamisen näkökulmasta, kuviota voidaan hyödyntää muidenkin organisaatioiden johtamiseen. Selvitin tutkimuksessani kirkkoherrojen näkemyksiä pastoraalisesta johtamisesta. Pastoraalisen johtamisen kokonaisuus muodostuu kirkkoherroille tehtyjen haastattelujen pohjalta nousseista teemoista. Mallissa tiivistyy kirkkoherrojen ymmärrys pastoraalisesta johtamisesta. Pastoraalinen johtaminen kuvaa kirkkoherran johtamistehtävää paikallisseurakunnassa, jotta seurakunnan hengellinen perustehtävä tulisi toteutettua. Pastoraalinen johtaminen nivoutuu yhteen seurakunnan perustehtävän kanssa. Tämä johtaminen perustuu kirkon pappisvirkaan, johon henkilö on saanut vihkimyksen. Kirkkoherran virka on paikallisseurakunnan papin virka, johon henkilö asetetaan piispan valtuuttamana kirkkoherran virkaan siunaamisessa. Pappisvirkaan ja papin virkaan asettamiset sisältävät kirkon vahvaa tulkintaa siitä, mitä kirkko omassa perinteessään edellyttää henkilöltä ja mihin tehtäviin se valtuuttaa henkilön. Siihen sisältyy sekä teologinen että juridinen näkökulma ja näiden näkökulmien tulkitseminen työn toteuttamisessa. Henkilöhistorian tasolle kuuluvat hengellisen identiteetin lisäksi johtamiskäsitys ja raamattukäsitys. Nämä kolme elementtiä eivät kuitenkaan ole stabiileja määritelmiä, vaan ne voivat muuttua ajan myötä. Hengellinen identiteetti muuttuu elämän edetessä ja henkilön käsitys raamatusta ja johtamisesta voivat kehittyä ja muuttaa suuntaa ajan saatossa. Johtamiseen vaikuttavat henkilön käsitykset hyvästä johtamisesta ja johtajuudesta.
Raamattukäsitys on tärkeä ulottuvuus, kun ajattelemme kirkkoa ja johtamista, koska kristinusko ja kirkon olemassaolo pohjautuvat Raamatun ilmoitukseen Jumalasta ja totuudesta. Tuossa kuvassa näkyvät pastoraalisen johtamisen 5 pilaria rakentuvat henkilöhistoriaan kuuluvien elementtien pohjalle. Opin puolustajapilarilla tarkoitetaan pastoraalista johtamista, jossa kirkkoherra on vastuussa seurakuntaelämän hengellisyydestä. Tämä näytti pikemminkin lempeältä ohjailulta ja asioiden järjestelyltä kuin aggressiiviselta puolustukselta. Toisena pilarina oli seurakunnan hengellisestä perustehtävästä muistuttamisen rooli. Seurakunta on olemassa toteuttaakseen hengellistä tehtävänsä erityisesti sanan ja sakramenttien jakamisen kautta. Hengellistä johtamista voidaan pitää pilarina, johon nivoutuu keskeisesti jumalanpalveluselämästä huolehtiminen työyhteisössä ja seurakunnassa. Esikuva ja näkyminen liittyvät kirkkoherran rooliin, kun hän elää seurakunnan keskellä. Viranhoitoon kuuluu symbolinen arvo, sillä viran kautta kirkkoherra edustaa kirkkoa paikallisesti. Kaikki 4 pilaria kytkeytyvät keskiössä olevaan jumalalliseen ja episkopaaliseen valtuutukseen. Tämä ei tarkoita henkilön jumalallistamista tai jalustalle nostamista, vaan sitä, että kirkon virka on kirkon oman tulkinnan mukaan Jumalan asettama ja piispan kautta kirkon valtuuttama kaste- ja lähetyskäskyn realisoitumiseksi maailmassa. Perustan ja näiden pilarien jälkeen etenemme kuviossa kohti konkreettisempaa päivittäisjohtamista, kun tarkastelemme asioiden, ihmisten ja johtajapersonan sektoreja, eli jo aiemmin mainittua johtamisen kokonaiskenttää. Henkilö peilaa hermeneuttisesti omaa johtamistoimintaa joko tietoisesti tai vähemmän tietoisesti pappeuteensa. Kirkko tarvitsee tulevaisuudessa johtajia, jotka ovat kyvykkäitä vahvistamaan avointa vuoropuhelua ja luomaan kannustavaa ilmapiiriä työyhteisöön sekä ankkuroimaan toimintaa kirkon perustehtävään. Johtaja tarvitsee enemmän hengellistä resilienssiä kestää erilaisia tulkintoja uskosta ja elämästä. Polarisoituvassa tilanteessa sillanrakentajille on tilausta. Miten usein kakofoniaa eli riitasointuisuutta muistuttavasta kirkollisesta keskustelusta voitaisiin edetä kunnioittavaan eri näkökulmien vuoropuheluun? Vai onko tämä ylipäätään mahdollista, sillä jokainen ryhmä ja mielipidevaikuttaja näyttäisi pyrkivän profiloitumaan omalla agendallaan? Johtamisteoreettisesta näkökulmasta voidaan esittää kysymys, että kuka Suomen evankelis-luterilaista kirkkoa oikein johtaa? Puhutaanko nyt yhdestä kirkosta vai 9 alueellisesta kirkosta eli hiippakunnasta? Mikä on kirkolliskokouksen rooli, mikä on piispankokouksen tai kirkkohallituksen rooli johtamisessa? Missä on kirkon ääni ja kuka sitä käyttää vai onko kirkolla enää ääntä? Erityisesti eettiset kysymykset, kuten samaa sukupuolta olevien avioliitto, näyttää jääneen pysyvän luonteiseksi kiistaksi. Tehtiinpä tässä esimerkkitapauksessa millainen päätös tahansa, kirkon 4-vuotiskertomuksen mukaan yhä kasvavampi joukko nuorempiin sukupolviin kuuluvista suomalaisista ajattelee, että avioliitto on aikansa elänyt instituutio. Tämä kertoo etäisyyden ottamisesta perinteiseen avioliittokäsitykseen. Olipa kirkon ratkaisu mikä tahansa, se ei poista kirkon uskottavuuskriisiä tässä asiassa. Hengellisen pirstoutumisen lisäksi johtamista haastaa entistä monimutkaisempi toimintaympäristö. Ilmapiiri on muuttunut nuorten ja nuorten aikuisten keskuudessa entistä kriittisemmäksi kirkkoa kohtaan. Tämä näkyy jäsenkehityksessä, mutta myös kastettujen määrän prosentuaalisena vähenemisenä ikäluokkia kohden. Muutos tarkoittaa johtamisen kannalta perustoiminnan hyvää hoitamista ja priorisointia, sekä kirkon sanoman kannalta uusien avausten käyttöön ottamista. Miten kirkko hyödyntää innovatiivisesti digitalisaatiota hengellisen perustehtävän toteuttamisessa?
voisiko robotiikkaa hyödyntää siten, että hallinnon taustarakenteista tulisi entistä ketterämpiä. Johtajan suurena haasteena on saada eri toimijat sitoutumaan yhdessä luotuihin tavoitteisiin. Muutosten edessä strateginen johtaminen on yksi painopiste, joka tulee korostumaan tulevina vuosina. Esimerkiksi väestörakenne ja taloudelliset ongelmat haastavat asutuskeskuksista etäällä olevia pienempiä seurakuntia miettimään, miten tulevaisuudessa selvitään. Osa kirkkoherroista ei ole täysin tietoisia muutoksen voimasta. Tämä on huolestuttavaa, sillä muutos kohdistuu juuri seurakuntiin ja niiden toimintaan. Nyt tarvitaan havahtumista ja kirkkoherrojen valmentamista strategiseen muutosjohtamiseen sekä oppimisen kehittämiseen työyhteisössä. Ulkoisen muutospaineen lisäksi kirkollinen polarisaatiokehitys näyttäisi voimistuvan, mikä tarkoittaa myös sisäisen paineen vahvistumista. Seurakuntarakenteeseen tulee kohdistumaan myös muutospainetta, kun tarkastelemme kirkon jäsen- ja talouskehitystä. Muutoksen nopeus voi olla yllättävä. Muutoksen edessä riittävän hyvät päätökset ovat parempia kuin liian myöhään tulleet parhaat mahdolliset päätökset. Sekä kokonaiskirkon että seurakuntien rakenteita tulee tarkastella kriittisesti. Hyvät kuulijat, kirkon teologinen olemus on pikemminkin liikkeessä oleva pyhiinvaeltajien joukko kuin omaan nuotiopiirinsä sulkeutunut itsekseen nuotiolla lämmittelevä sisäpiiri. Kirkko kuuluu maailmaan, mutta samalla sillä on ikuisuusulottuvuus. Kirkon kannalta kuitenkin on olennaista Kristuksen hengellisen mission ja sen hengellinen missio ja sen toteuttaminen maailmassa. Pyydän nyt teitä, arvoisat dosentit, teologian tohtori Jari Jolkkonen ja kasvatustieteen tohtori Vesa Nissinen, tiedekunnan määrääminä vastaväitteinä esittämään ne huomiot, joihin katsotte väitöskirjani antavan aihetta. Kiitos. Olemme sopineet, että tässä sinuttelemme toisiamme, joten lähdemme tältä pohjalta liikkeelle. Ensin lyhyt, ehkä tieteellinen esittäytyminen molemmilta vastaväittäjiltä. Omalta puolelta haluaisin todeta, että katson tätä väitöskirjaa johtamisen kehittämisen näkökulmasta. Ja kuten tausta antaa ymmärtää, myöskin hyvin voimakkaasti oppimisen näkökulmasta. Ja tosiasia on se, että johtaminen on ehkä tärkein yksittäinen funktio, jolla organisaatiota ja tätä yhteiskuntaa viedään eteenpäin. Johtamisen suuri onnettomuus on se, että tieteenalojen ja tieteen sisällä se ei ole koskaan ollut oma tieteenala missään eikä kenellekään. Ja tästä syystä monen hyvän tieteenalan pitkä historia, jatkuva kumuloitunut tieto ja sitä kautta tapahtunut tavallaan niin kuin sivistyksen kasvu ei ole siinä määrin ulottunut johtamiseen, vaikka se on ehkä funktiosta kaikkein tärkein kokonaisuutena. Ja erinomaista, että johtamista tutkitaan ja siitä tehdään väitöskirjoja, koska me tarvitsemme nimenomaan tutkittua tietoa. Jos mietitte, mistä tänä päivänä ihminen saa tietonsa johtamisesta, hän lähtee katselemaan kirjastoon tai googlaamaan tietoa. Kirjojahan löytyy miljoonia. Koska se ei ole tiedelähtöistä, niin sieltä löytyy hyvin erilaisia tarinoita, kokemuksellista tarinaa, erilaisia niin kuin tämmöisiä elämänkerrallisia näkökulmia, jotka kaikki on sidoksissa tiettyyn aikakauteen, tiettyyn toimintaympäristöön, ja siellä ne on ollut totta, mutta niitä ei pysty siirtämään helposti eikä ehkä ollenkaan toisiin toimintaympäristöihin. Ja tällä tavalla tässä väittelijän alaluvussa monipolviset johtamisteoriat esiin tuoma tilanne tulee todeksi, eli johtamisesta on oikeasti tosi vaikea saada tolkkua edelleenkin tänä päivänä, jos ilman omaa kokemusta lähtee selvittämään näiden lähteiden perusteella, että mitä johtaminen on ja miten minun pitäisi johtaa.
Se on ihan oikeasti mielettömän vaikeaa. Sen takia me tarvitaan tutkimusta, joka yksinkertaistaa, konkretisoi ja antaa varsinkin aloitteleville johtajille eväitä löytää oma johtamisen polkunsa, koska johtaminen on niin tärkeää yhteiskunnan näkökulmasta. Toinen asia, minkä haluan ottaa esille, mikä erityisesti täytyy johtamisen alueella tunnustaa ja tunnistaa, kun johtamista lähtee tutkimaan ja johtamista myöskin itsessään kehittämään, on se, että johtaminen on täynnä paradokseja. Ja jos ei sitä asiaa ymmärrä ja näe, että kyseessä on siis paradoksi, näennäinen ristiriita, joka toimii samassa tilanteessa, samassa ihmisessä yhtä aikaa, niin silloin ei saa johtamisesta koskaan oikeasti otetta. Täytyy hyväksyä se, että johtamisessa on todella paljon niin käsitteellisesti kuin käytännössä paradoksaalisia asioita ja elementtejä, jotka vaan on sovitettava yhteen. Muuten johtaminen ei onnistu. Esimerkiksi johtajapersona. Yhtä aikaa voimme kaikki olla varmaan sitä mieltä, että hyvä johtaja on sekä vahva että nöyrä. Sehän on paradoksi. Mitä se tarkoittaa käytännössä olla yhtä aikaa nöyrä ja vahva? Ja ulottuu johtamisen teorioihin asti. Eli tämä paradoksaalisuus täytyy johtamisessa ymmärtää, ja tähän on kiinnitetty paljon huomiota. Ja sitten tietysti se, että me olemme kaikki subjektiivisia, kaikki me, joilla on johtamiskokemusta ja me tutkimme asioita, niin totta kai ne omat kokemukset väkisinkin ohjaa kiinnostuksen kohteita ja sitä kautta myöskin omia intressejä, vaikka pyrkisimme kuinka tiukasti objektiiviseen tulkintaan. Se täytyy hyväksyä ja siihenkin väittelijä tässä on ottanut kantaa. Näistä lähtökohdista minä arvioin tätä nyt käsillä olevaa väitöskirjaa. Jari, ole hyvä. No niin, arvoisa Kustos, vastaväittäjä, väittelijä ja hyvä yleisö. Yhden ja lyhyen määritelmän mukaan johtaminen on menetelmä organisaation perustehtävän tehokkaaksi toteuttamiseksi. Ja johtaminen on siis hyvin yleisinhimillinen ilmiö, joka kuuluu faktisesti ihan jokaisen organisaation, maan, instituution, yhteisön, hirviporukan ja niin edelleen elämään. Ja varsinkin kriiseissä johtamisesta tulee kirjaimellisesti elämän ja kuoleman kysymys, kuten olemme nähneet maailmalla aivan sanan vakavimmassa merkityksessä tässä koronapandemiassa ja sen hoitamisessa, johtamisessa. 1900-luvun lopulla Suomen evankelis-luterassa kirkossa ryhdyttiin kiinnittämään erityistä huomiota johtamiseen. Ja kirkon järjestysmuoto on sellainen, että kaiken johtamisen perusvirka ja perusyksikkö on kirkkoherra. Sitä voisi verrata kunnassa kunnanjohtajaan ja armeijassa sitten vaikkapa pataljonon komentajaa. Ei ole kuitenkaan lainkaan selvää, että onko kirkkoherran toteuttama seurakunnan johtaminen, eli hengellinen johtaminen, pastorallinen johtaminen, samanlaista vai erilaista kuin mikä tahansa muu johtaminen, siis menetelmä organisaation perustehtävän tehokkaaksi toteuttamiseksi. Ja viime vuosina on yleistynyt puhe pastoraalisesta johtamisesta, joka siis on tässä väitöskirjassa alaotsikossa. Ja sen taustalla on tietenkin latinan sana pastor, eli paimen, joka puolestaan pohjautuu Jeesuksen käyttämään kielikuvaan itsestään hyvänä paimenena. Ego sum pastor bonus, sanoo Jeesus Raamatun latinankielisessä käännöksessä. Ja ajatuksena on, että paha paimen on pelkkä palkkalainen, joka susien ilmaantuessa luikkii karkuun, hyvä paimen antaa itsensä ja tarvittaessa henkensä koko lauman puolesta. Ja tämmöisestä vanhanaikaisuudesta tai arkkaisuudestaan huolimatta, niin paimenen vertauskuva on yhä aika käytetty johtamisen symboli. Esimerkiksi äsken edesmennyt puolustusvoimien komentaja Jan Klemper sanoi kerran Ruotuväki-lehden kirjoituksessa, että hän on alkanut ajatella johtamista ennen muuta paimenen kielikuvan ja vertauskuvan kautta. Ja tämä on aika paljon sanottu henkilöltä, joka johtaa organisaatiota, jossa johtamisen onnistuminen voi olla kirjaimellisesti elämän ja kuoleman kysymys. Ja siis organisaatiota, joka vuosikymmenien ajan on aivan erityisesti keskittynyt nimenomaan johtamisen tutkimiseen, ehkä jopa enemmän kuin mikään muu organisaatio Suomessa.
On siis epäselvät, mitä pastoraalinen johtaminen tarkkaan ottaen on. Siitä puhutaan yhä enemmän, mutta esimerkiksi kirkkolainsäädännössä ei sitä termiä tunneta. Onko se samanlaista vai erilaista kuin mikä tahansa muu johtaminen? Onko se synonyymi hengelliselle johtamiselle vai jotakin muuta? Ja miten pastoraalisen johtamisen ovat ymmärtäneet ne, jotka sen kanssa kamppailevat, eli kirkkoherrat, jotka tekevät sitä työkseen ja toteuttavat sitä kutsumuksenaan? Filosofian tohtori, teologian maisteri Pekka Asikainen on siis väitöskirjassaan perehtynyt hyvin tärkeiseen ja ajankohtaiseen teemaan selvittäessään kirkkoherrojen käsityksiä pastoraalisesta johtamisesta. Ja tähän hänellä on hyvät edellytykset, koska hän on tehnyt 10 vuotta sitten kasvatustieteiden alaan kuuluvan väitöskirjan kirkkoherrojen johtamiskoulutuksen kehityksestä. Johtamisen tutkiminen on siis erittäin tärkeää, siksi on vähän outoa, että meillä on kyllä paljon tämmöisiä johtamisoppaita, self-help-oppaita, mutta ehkä vähemmän tuommoista tieteellistä tutkimusta, ja ei ole selvää myöskin, että mihin disipliinin sen johtamisen tutkiminen varsinaisesti kuuluu, siihen viittasi myöskin dosentti Vesa Nissinen. Voimmekin ajatella, että se on luonteeltaan tämmöinen interdisciplinaarinen, niin kuin hienosti sanotaan. Ja tämä näkyy ehkä siinäkin, että tiedekunta on nyt päättänyt kutsua 2 vastaväittäjää, jotka edustavat eri tieteenalaa ja joilla on vähän erilainen kokemus ja näkökulma johtamiseen. Ja itse katson tätä väitöskirjaa erittäin suurella mielenkiinnolla sen takia, että koen, että oma virkani on ensisijaisesti kirkkoherrojen tukemista, ohjaamista ja valvontaa. Olemme sopineet, että olemme vastaväittäjän kanssa tässä tasaveroisia ja olemme sopineet sinuttelusta. Minä vedän lukujen alkupuolen ja dosentti Vesa Nissinen sitten lukujen loppupuolet. Ja käymme nyt sitten tarkastamaan tätä ajankohtaista väitöskirjaa yksityiskohtaisesti. Ja tilaisuudessahan arvioidaan koko kirja myöskin sen kannesta alkaen. Nyt voidaan keskustella, että onko kirkkoherran tehtävä ensisijassa liturginen, siis jumalanpalvelusten johtamiseen liittyvä, vai katekeettinen, eli opetustehtävään, sanajulistukseen liittyvä, vai hallinnollinen. Onko tämä kannen kuva jonkunlainen vastaus ja kannanotto tähän kysymykseen? Erittäin terävä kysymys vastaväittäjältä. Tässähän en lähde erittelemään näitä kolmijakoa, mitä otit esille tuossa. Tässä nyt on hieman kannessa kuvailtu sitä kahta puolta tässä kirkkoherran johtamistehtävässä, eli toisaalta sananjulistajan ja jumalanpalveluksen jumalanpalveluselämän johtajan näkökulmaa tunnustuskirjoihin tukeutuen, johon hän on sitoutunut pappisvihkimyksessä. Ja toisaalta sitten tämä, voisiko nyt sanoa, ehkä maallisempi puoli, jossa pöydän kanteenkin heijastuu teksti valta. Ja siinä on ihan modernia johtamiskirjallisuutta, mutta myös lainsäädäntöä matkassa toisella puolen pöytää. Okei, tämä oli hyvä vastaus, koska tämä antaa siis aika tuommoisen niin kuin painotuksen, että se on hallintohomma tai hallintovirka, mutta toki tuossa on kirkkokäsikirja, se viittaa jumalanpalvelukseen, sitten tunnuskirjat raamattu tähän sananjohtamiseen tai sananjulistukseen, ja sitten on ehkä toisella puolella kantaa tämmöistä maallisempaa kirjallisuutta. Tässä on aika paljon kirjoja ja niin poispäin. Saan vaikutelman, että mielestäsi kirkkoherran virka on aika vaativa, kun on näin paljon kirjoja. Onko tämä oikea tulkinta? Niin, kyllä vastaväittäjän tulkinta tässä yhteydessä osuu napin kantaan. Ja vielä tuo puheenjohtaja Nuija tuossa keskellä, eli kertoo siitä, että johtajan tehtävänä on tehdä päätöksiä. Okay. Ei nyt ihan välttämättä nuija kädessä tee päätöksiä, mutta ehkä kokouksessa sitten näin. Ok.
Okei. Mä oon tästä samaa mieltä, että se on vaativa virka nykyisin. Arvoisa Kustos ja Pekka, minäkin avaan nyt omalta puolta peliä ja jatketaan samassa hengessä. Ja tämä kysymys on oikeastaan melko vakava. Että miksi otsikko on Jumalan vai ihmisen palveluksi? Miksi siellä on ja? Siinä vastaväittäjän hyvässä kysymyksessä on se, että tämä on myöskin retorinen juttu. Tämä liittyy myös kirkon olemukseen. Onko kirkko inhimillinen vai jumalallinen? Ja sitten myöskin kysymys on todellakin kirkkoherrasta, jossa sitten joutuu ehkä puntaroimaan sitä, että kumman palveluksessa nyt tässä ollaan. Ja lähinnä ajattelen itse, että ei ole vaihtoehtoina joko tai, vaan sekä että. Eli kirkon tehtävänä on palvella ihmisiä evankeliumilla, ja jos luterilaista tulkintaa käytetään, niin evankeliumin sanalla ja sakramenteilla. Eli tässä suhteessa niin myöskin jos sakramenteista puhutaan tai Jumalan sanasta, niin puhutaan myöskin tästä jumalallisesta ja inhimillisestä todellisuudesta kirkon oman tulkinnan mukaan. Eli tarkoitit ja, mutta vahingossa laitoit vai? kyllä niin se vai-sana on siinä ihan herättelemässä meitä paremminkin tähän pohdintaan ja vielä kysymysmerkkikin perässä. Eli kyllä tämä on ihan mielestäni oikein valittu, jotta sitten tekijäkin on miettinyt tätä ja sitten toivottavasti lukijatkin. No niin, rakennetaan vähän jännitettä, kiitos. Joo. No, minäkin tähän otsikkoon kiinnitin huomiota, että jos kysyttäisiin kirkkoherroilta, että mitä he tähän vastaa, niin kyllä se varmaan yleensä olisi sekä että. Sen takia siitä ehkä pikkusen puuttuu jännite tästä kysymyksestä. Mä ajattelen, että semmoinenkin voisi olla, että hallintojohtaja vai sananjulistaja. Siinä voisi olla vähän enemmän jännitystä. Vai? Ehkä tämä seuraavassa kirjassa voidaan ottaa tällainenkin otsikko käyttöön. Hyvä. Mennään sitten lukuun 1. Mulla on siitä pari kysymystä mielessä tässä tutkimuksen alussa, sivulla 13-16. Ei nyt lähetä ihan Abrahamista eikä Aadamista, mutta lähdetään kuitenkin Konstantinus Suuresta, eli vuonna 313 tapahtuneesta konstantinolaisesta käänteestä. Tullaan varhaiskeskiajalle, sieltä reformaatiosta nykypäivään ja Suomeen neljässä sivussa. Eli siinä aika pikakelauksella käydään 1700 vuotta läpi. Mikä siinä neljän sivun pikakelauksessa on tärkeä ja perusteltua niin kuin tämän tutkimustehtävän kannalta? Niin, arvoisa vastaväittäjä, tämän pikakelauksen tarkoituksena on luoda katsaus menneiseen ihan 1700 vuotta siitä tilanteesta, jolloin kirkosta tuli lainausmerkeissä hovikelpoinen Konstantinus Suuren päätöksillä ja sieltä tullaan sitten tähän takaisin tai oikeastaan tuolla lähemmäksi tähän tutkimuskysymykseen ja siihen kontekstiin eli reformaation jälkeiseen aikaan, luterilaisuus ja sitten ne muutamat tärkeät nostot, mitkä on tässä, niin kyllä tässä se oikeastaan tuon otsikon inspiroima tavallaan näkökulma on tässä pikakelauksessa, että ollaanko sitä nyt välillä valtion palveluksessa vai muistetaanko tämä jumalallinen lähetystehtävä. Eli tämä on se, että vähän taustaa hahmottaa tähän tutkimuskysymykseen liittyen. Kiitos. Se on ihan asianmukaisesti esitetty.
En itse olisi pitänyt virheenä sitäkään, että olisi menty sitten ihan suoraan nykypäivään, mutta käy se näinkin. No sitten tässä tutkimuksen toisessa alaluvussa 1.2 esitellään kirkon hallinnon pääpiirteet. Ja minusta se on ihan se esittely asianmukainen. Ehkä silti voisi tässäkin kysyä, että mikä on tämän alaluvun, eli alaluvun 1.2 juoni, mikä on tärkeää niin kuin kirkon hallinnon kokonaisuudessa tietää tämän kirkkoherran johtamistehtävän ymmärtämisen kannalta? Tämän alaluvun tarkoituksena on maalata se todellisuus, missä seurakunnat toimii ja erityisesti teeman kannalta, missä kirkkoherra toimii. Ja mitkä asiat sitoo häntä hänen tehtävässään. Ja seurakunnan hallintohan on totta kai tämän teeman näkökulmasta niin tärkein, mutta että kyllä sitten seurakunta sijoittuu hiippakuntaan ja sitten hiippakuntahallinto siinä omalta osaltaan on tärkeä, vaikkapa nyt ajatellaan sitä kirkkoherran episkopaalista valtuutusta, eli piispalta saamaa ensinnäkin pappisvirkaa, mutta myöskin kirkkoherran virkaan siunaamista, ja tämän vuoksi tämä on tärkeä. Ja toki sitten, kun tullaan tänne kokonaiskirkon hallintoon, niin kirkolliskokouksen säädäntövalta, kirkkohallituksen päätökset, ehkä jopa viikoittain näkyy jollain tavalla seurakuntatasolla. Ja tällä tavalla piispan kokous omalta osaltaan linjaa sitten tämmöisiä teologisia ja hiippakuntia koskevia kysymyksiä. No kyllä me hyväksyn tuon vastauksen, että tämän kirkkoherran tehtävän ymmärtämisen kannalta on tietysti mielekästä esitellä kirkon hallintorakenne kokonaisuudessaan. No, siinäkin pitää tietysti pelkistää, koska siitä saisi kokonaisen kirjan, mutta ihan hyvä näin. No vielä kirkolliskokouksen tehtävistä nyt tässä leipätekstissä nostetaan esille Raamatun, siis erityisesti Raamatun käännöksen ja kirkollisten kirjojen hyväksyminen. No, sellaista kuitenkin tapahtuu noin 30 vuoden välein. Eli mitkä on kirkolliskokouksen päätehtävät? Päätehtävät on tukea, tehdä päätöksiä ja tukea tällä tavalla sen hengellisen perustehtävän toteutumisen kannalta niin kaikilla kirkon tasoilla. Eli mistä päätöksiä? Mistä asioista? Vaikkapa nyt viime kerralla tuossa marraskuulla päätöksiä siitä, että vaikkapa nyt sähköinen kokoustaminen valtuustojen ja kirkkoneuvostojen osalta olisi mahdollista. Nyt koronapandemia aiheutti sellaisia hallinnollisia ongelmia suorastaan seurakunnissa ja siihen tarvitaan kirkolliskokouksen päätös, jotta se menee eduskunnan kautta lakiuudistuksena ohi. Eli tämmöinen esimerkki nyt tästä ihan lähipäiviltä. Okei. Eli siis vielä haen sitä, että kirkolliskokouksen semmoinen päätehtävä on päättää niin kuin kirkkolainsäädännöstä, kirkkolaista ja kirkkojärjestyksestä. Kirkkolaki tietysti menee vielä erikseen eduskuntaan. Ja sitten kirkon keskushallinnon taloudesta, ja kirkon keskushallintohan kuuluu kirkolliskokous, kirkkohallitus, piispainkokous ja kirkon työmarkkinalaitos. Ja samasta sitten menee samasta kassasta nämä hiippakunnat. No entäs piispainkokouksen tehtävä? Tästä nostetaan esille nyt erityisesti hiippakuntahallintoon liittyvät asiat, mutta 15 vuoden kokemuksella niin ei tule mieleen kyllä kuin yksi tai kaksi asiaa, jotka olisi niin kuin tähän koriin liittyviä. Mikä on piispainkokouksen semmoinen päätehtävä tässä kirkon hallinnon kokonaisuudessa? Niin, kyllä tietenkin ehkä vastaväittäjä tietää tämän paremmin, mutta ehkä arvioin näin, että tältä kokemukselta, että kyllä piispan kokouksen tehtävänä on linjata teologisesti monia asioita. Piispan kokous hyvin usein antaa lausuntoja eri asioihin ja tällä tavalla niin piispan kokous myöskin pystyy tekemään aloitteita, että kyllä monenkaltaiset on piispan kokouksen tehtävät.
Joo, kyllä se näin, että se on nyt tässä kirkon kokonaisuudessa erityisesti tämmöinen teologisten asioiden, opillisten asioiden orgaani. Se päätehtävä on käsitellä kirkon uskoa, elämää ja työtä, sehän on väliä, mutta kyllä se on juuri näin, että se on niin kuin teologinen orgaani, vähän niin kuin kirkolliskokouksen perustevaliokunta. Et hyvä näin, tämä on sinänsä ihan hyvin esitetty tämä 1.2 luvussa kirkon hallinnon pääpiirteet. Arvoisa kustos, minulla ei tästä muuta. Vaihdetaan hiilusta ja mennään tänne sivulle 30-31. Siellä on johtopäätöksiä ja myöskin alkaa nämä monipolviset johtamisteoriat. Kyllähän tässä sivun 30 lopussa, 31 alussa on maallikolle täysin veret seisauttava toteamus, joka sitten selvittelyyn myötä on paljastunut todeksi. Että kirkkoherralla kaiken muun lisäksi on myöskin strategisen johtamisen aito vastuu, eli kirkon ylemmät johtamisportaat ei juurikaan anna tukea strategiseen johtamiseen. Tästä piirtyy kuva, joka näyttäytyy lähes mahdottomalta yhtälöltä johtamisen näkökulmasta, ottaen huomioon, että takana on kuitenkin laaja organisaatio. Tämä on ihan sama asia kuin puolustamisessa jokainen peruskiskön päällikkö rakentaisi puolustamisen koulutuskulttuurin ihan omalla tavalla. Tämä kuulostaa aivan niin kuin mielettömältä haasteelta. Ja ne asiat, mitä Pekka esitit tuossa lektiossa, olisin toivonut, että olisin saanut ne samat asiat lukea myöskin tästä väitöskirjasta. Koska nyt otit asioita esille tavallaan niiden oikeilla nimillä. Tämä on niin kuin erittäin pysäyttävä näkökulma ymmärtää, mistä haasteista oikeasti käytännössä puhutaan. Mutta mennään näihin teorioihin. Olet mielestäni valinnut ihan hyviä lähteitä, kohtuullisen ajankohtaisia lähteitä, koska kirjallisuuden määrähän on käsittämätön, jolloin joudutaan tekemään valintoja. Olet melko sitoutunut juutilaiseen näkökulmaan johtamiseen, joka ei helpota tavallaan yksinkertaistuksia, koska hän tykkää korostaa sitä johtamisen monimutkaisuutta ja haluaa kertoa tarinoita, joista on sitten vaikea rakentaa tavallaan niin kuin ohjeita tai konkreettisia toimintamalleja. Mutta se on yksi valinta. Kuitenkin nähdäkseni, niin et sitoudu mihinkään tiettyyn johtamisen paradigmaan, joka olisi auttanut sit jäsentää näitä haasteita jatkossa. Miten on? Kyllä oikeastaan olen pyrkinyt hahmottamaan tavallaan näitä eri paradigmoja tässä aika tavalla lyhyesti, koska kirjallisuusmassa ja tutkimusmassa on aivan valtava. Joka viikko tulee sähköpostiin ehdotuksia eri johtamisartikkeleista, eli olen ollut aika suuren voisi sanoa, että hämmennyksenkin vallassa tämän johtamisparadigmojen viidakossa. Mutta kyllä jos ajattelen näin, että olen nostanut aika tavalla tämän tunneälyteorian keskiöön unohtamatta tietenkään muita johtamisulottuvuuksia ja ajattelen näin, että tämmöinen transformatiivinen johtamisnäkökulma tulee myöskin tässä tunneälyteorian kautta esille. Eli en osaa nyt tarkemmin luokitella, että tunneälyteoria, mihin koriin se napsahtaa, mutta kyllä ajattelen näin, että tämmöistä transformatiivista johtamiskäsitystä tässä pyritään tuomaan esille. Eli ihmiskeskeisyys, myöskin tämä oppimisen näkökulma on aika tavalla selkeästi olen pyrkinyt sitä tuomaan esille, myöskin johtopäätöksissä. Kyllä, olisit, jos näin selvästi sen nyt sanot, niin ehkä vielä selkeämmin voin kuljettaa sitä mukana tässä työssä, koska uskon itsekin näin, että kyllä transformationinen johtaminen tänä päivänä on se voiton kaava ja se on tällä hetkellä se johtava paradigma maailmassa, jolla johtajuutta pyritään ymmärtämään ja kehittämään nopeissa muutoksissa ja haastavissa toimintaympäristöissä, mikä on tietysti kirkonkin kohdalla totta tänä päivänä.
On kuitenkin tiettyjä asioita, jotka voisi selkeästi todeta. Ja jos puhutaan johtamisesta ja liitetään se vielä ihmisen persoonaan, ja totta kai olet pyrkinyt aika syvällekin tänne kirkkoherran sielumaisemaan siinä, että miten hän sen oman aseman näkee ja kokee, niin tämmöiset asiat kuin ihmiskäsitys ja oppimiskäsitys, mietitkö niiden konkreettista avaamista ja tavallaan määrittelyä tässä työssä? Hyvä näkökulma, ja ehkä seuraavassa tutkimuksessa siihen voisi palata, mutta toisaalta on täytynyt rajata, että no, tähän suuntaan nyt mennään, vaikkapa nyt pastoraalisen johtamisen pilareiden osalta. Eli olen pyrkinyt sitä tällä tavalla ratkaisemaan, ja toki tätä oppimiskäsitys vaikkapa, mitä mainitsit, niin on erittäin tärkeä myös johtamisessa ja sen ymmärtämisessä, että miten vaikkapa nyt omaa tiimiä johtaa, eli pyrkii näkemään ihmiset yksilöinä ja heillä on omat vahvuutensa ja ajattelutapansa. Puhunkin valmentavasta johtamisesta tässä kirjassa, myöskin ehkä kirkossakin, mutta valmentava johtaminen on se, mitä olen pitänyt myöskin tässä esillä. Aika vähän. Olisin ollut kovin ilahtunut, jos se olisi ollut tässä vahvasti esillä, mutta kyllä paljon useamman puhut tästä hallinnollisesta johtamisesta ja administraatiosta, ja se on totta kai tärkeää, mutta niin kuin tuo kannen kuvakin osoittaa, niin siellä on niitä kauhukuvia. Kauhukuvana on byrokratia, ja jos hahmoton hahmo johtaa ja vetäytyy sinne aseman taakse, eikä johtaminen saa kasvoja, eikä hallinto saa kasvoja, niin silloin ihmiset yleensä kokea byrokratian kasvavan. Ja niin kuin tiedät hyvin, niin meidän tehtävä johtajina on taistella byrokratiaa vastaan. Sehän nostaa päätään heti, kun sille vähän tilaa antaa. Tämä oli nyt tämmöinen sivukommentti, en odota tähän vastausta. Meillä on monta asiaa tässä vielä käsiteltävänä. Muutosjohtaminen ja sen yhteys strategiseen johtamiseen. Pidät sitä hyvin tärkeänä. Minä pidän myöskin. Mutta minkälainen on hyvä muutosjohtamisen ja strategisen johtamisen prosessi? Kuka ne rakentaa ja miten se viedään käytäntöön? No, esimerkiksi se voidaan tehdä siten, että luodaan yhdessä, siis korostan yhdessä tilannekuva siitä, että mikä tämä meidän toimintaympäristö on. Ja sen kautta sitten lähdetään luomaan yhteistä visiota, joka on se haavekuva tai se suunta, mihin mennään. Ja sitten lähdetään miettimään sitä, että miten se strategian näkökulmia, että miten sinne päästään, ja ne tulee olla mitattavissa olevia asioita, joita strategiassa mainitaan. Eli tällä tavalla ehkä näin pintapuolisesti luonnehtisin tätä. Ja mitä muuttuvampi ympäristö, sitä tärkeämpi on se miettiminen, että miten tämä meidän organisaation perustehtävä hoidetaan tässä ympäristössä. Ja ajattelen näin, että kirkossa on onneksi strateginen johtaminen tullut paremmin esille viime vuosina, mutta parantamisen varaa on, mitä nyt katselee ympärille, ja tässä haastattelussakin kävi ilmi kyllä se, että siihenkin pitäisi panostaa enemmän. Kyllä. Esität sivulla 36 tämän ilmeisesti aikaisempaan väitöskirjaan pohjautuvan johtamiskenttäkuvan. Se on hyvä. Itse asiassa se on niin hyvä, että olisi suonut, että se olisi ollut hieman vahvempana jänteenä läpi työn. Palaat sen sitten tai tuot sen sitten omalla tavallaan tähän pastoraalisen johtamisen kokonaisuuteen tuolla lopussa, mutta tavallaan näiden aiheiden jäsentäminen olisi ehkä saanut vielä paremman jänteen, jos olisit vienyt sitä johdonmukaisesti läpi tässä työn eri johtopäätösvaiheessa. Ja muutenkin lukijana ja perehtyneenäkin lukijana välillä jää miettimään, että missä vaiheessa alkavat sinun omat johtopäätökset tekstissä, esimerkiksi johtamisteorioiden osalta, ja mikä on lainausta. Eli näiden kahden asian erottelu olisi kyllä niin kuin ollut ehkä hieman terävämmin niin kuin hyvä tuoda esille.
mikä on sun oma johtopäätös käsitteen määrittely ja mikä on sitten vielä suoraa lainausta jostain muualta? Erittäin hyvä havainto ja toki tämä johtamisen kokonaiskenttä, niin kyllähän siihen on paljon materiaalia, eri tutkimusten näkökulmia otettu esille ja siinä on taustalla muun muassa yksi väitöskirja ja sitä itse on tuossa omassa edellisessä väitöskirjassa tähän muotoon suurin piirtein laittanut ja lukuun ottamatta sitten tuon hallinnon tai asioiden johtamiseen liittyvää sektoria, eli siellä olen sitä hieman päivittänyt. Mutta muuten tätä olen pystynyt hyödyntämään tässä tavallaan tämän johdantoluvuissa teoreiden osalta, ehkäpä tästä voisi kehitellä jotain sellaista johtamisen työkalua, jota pystyttäisiin myöskin hyödyntämään organisaatiossa, esimerkiksi seurakunnissa, ja jotenkin mitattavampaan muotoon, eli voisiko tähän myöskin liimata, minkälainen johtajaprofiili tavallaan henkilöllä on. Sitä olen miettinyt, mutta en tähän nyt sitä vielä ottanut esille. Aivan, kyllä. Sen verran totean tässä, että minkä takia on niin tärkeää mun mielestä määritellä, aina kun johtamista puhutaan, esimerkiksi ihmiskäsitys, koska se välttämättä johtaa tiettyihin päätelmiin myöskin sitten menetelmillisesti, että miten johtamista toteutetaan. Esimerkiksi juuri transformationissa johtamisessa sen ehdottomana lähtökohtana on myönteinen kasvuhakuinen ihmiskäsitys, joka on mun mielestä täsmää hyvin myöskin kristilliseettiseen ihmiskuvaan. Jos ajatellaan, miten se toteutuu johtamisessa, kunnioitetaan ihmisten kykyä, halua ajatella, osallistua. Se tarkoittaa esimerkiksi muutos- ja strategisessa johtamisessa sitä, että sekä tilannekuva että tavoitetila rakennetaan yhdessä ihmisten kanssa. Heitä ei vain osallisteta, vaan he ovat aktiivisia toimijoita prosessissa. Ja tutkimus osoittaa, että silloin nämä muutos- ja strateginen johtaminen todella voi myöskin onnistua. Suurin osa isoista muutosprosesseista ei käytännössä onnistu juuri näistä samoista syistä. Tästäkin on tieteellistä tutkimusta olemassa. Sitten muutamia käsitteellisiä tämmöisiä niin kuin heittoja. Että jos heittää käsitteen, jota ei ole missään määritelty, niin sitten se pitäisi kyllä myöskin määritellä, koska valistu lukija, joka on niin perehtynyt, niin ei välttämättä sitten ymmärrä, että mistä nyt puhutaan. Otan muutamia esimerkkejä. Täällä puhutaan ilmapiirijohtamisesta. Sivulla 40, sivulla 50 muodollisesta henkilöstöjohtamisesta. Se herättää mielenkiintoisia mielikuvia tai ajatuksia, että mitäs tähän sanot? Niin, tämä tutkimus on iloinen asia. Kyllähän tuota toki olisi voinut formuloida paremmin. Mutta tuo ilmapiirijohtaminen, se on sen verran suuri kokonaisuus, että toki sitä olisi voinut tarkemmin tässä ottaa, mutta en tein semmoisen rajauksen, että en lähde sitä enempää määrittelemään, mutta enempikin määrittely olisi ollut ihan paikallaan. Ja oikeastaan tähän vielä en malta olla kommentoimatta tähän ihmiskäsitykseen ja siihen liittyviä, miten se näkyy johtamisessa. Ne pitäisi näkyä innostuksen, luottamuksen, oppimisen ja arvostamisen piirteinä. Eli kyllä ihmisläheinen, puhun valmentavasta johtamisesta, se niin kuin vastaväittäjä totesi, niin siinä on paljon tutkimustietoa taustalla eli tämmöinen asenne, johtajan asenne poikkii myöskin hyviä tuloksia. Kyllä. Teksti on muuten hyvää, pausin hyvin sujuvaa. Siellä on muutamia asiavirheitä, joihin olen törmännyt muun muassa johtajuuden teorioihin liittyen, niin sivulla 250, kun mainitsit Jim Collinsin teoksen From Good to Great, suomeksi siis hyvästä paras, niin siellä lukee, että parasta hyväksi tai jotain muuta siellä lähdeluettelussa, että vähän on kääntynyt. Toinen tämmöinen lähteisiin liittyvä asia niin on erittäin hyvää ja ihan kiitettävää analyysiä ja tekstiä tämä itsetuntemukseen, tunneälyyn liittyvä osuus tässä, mutta pelkästään Kolemanin varaan jääminen on vähän ohutta. Siellä muun muassa
Howard Gardnerin tutkimukset ja älykkyyden mallinnus, joista tulee erittäin hyvää näkökulmaa siihen, että kuinka moniulotteinen niin kuin käsite ihmisen älykkyys on. Niin olisi ollut varmaan ihan vähän tuonut rikastusta tähän, mutta ymmärrän hyvin, että lähteiden moninaisuus jo sinänsä niin on haasteena näissä asioissa. Ja täällä tulee semmoinen tunne vähän sitten niissä kohdissa, missä teet johtopäätöksiä, että ne johtopäätökset on hieman varovaisia. Selvästi tunnistat sen voimakkaan jännitteen, mikä nykytilanteen ja aidon muutosjohtamisen välillä on, joka lähtee paitsi johtamisosaamisesta, joka ei ole kenenkään vika sinänsä, kaikki me ollaan sitä, mitä me ollaan, mutta myöskin tästä tilanteen tuomasta paineesta kirkon ja kirkkoherrojen johtamiseen. Mutta hieman ympäripyörein sanankääntein välillä, niin kuin tuot sen esille, ikään kuin jättäisit takaportin auki, että ei tässä mitään hätää, ettei kenellekään tulisi paha mieli. Mutta se ei auta. Meidän täytyy kohdata, niin kuin juuri tämä Jill Collins toteaa, niin hänen 7 kohdan listassaan tämä julmien tosiasioiden tunnustaminen on siellä 3. Meidän täytyy tunnistaa julmat tosiasiat, jotta me pystytään tekemään tarvittavia muutoksia, ja meidän täytyy tehdä se yhteisymmärryksessä. Eli tässä mielessä tilannekuvan rakentaminen on todella vaikea. Otan esimerkin tästä ympäripyöreästä tai hieman loivasta sanomisesta. Sivun 53 alakappaleessa toteat, että liian kontrolloiva johtaminen voi laskea motivaatiota. Se laskee 100% se varmasti. Se ei voi laskea, vaan liian kontrolloiva johtaminen syö aina ihmisten motivaation ihan oikeasti. Ei siitä ole niin kuin 2 sanaa. Arvoisa vastaväittäjä, se myös voi laskea. niin, totta kai ehkä se sisältyy tähän niin kuin sitten laajempaan niin kuin lopputulemaan. Sitten olisi paljon totta kai asiaa, mutta jos meillä on määritelty paradigmaa ja katsotaan eri paradigmojen suunnasta, niin silloin totta kai syntyy jo semmoisia opillisiakin näkemyksiä, jotka ei kuulu tänne väitöskirjan piiriinkään. En lähde nyt ehkä tarkemmin enää ruotimaan tätä sinänsä hyvää teoriakatsausta ja hyviä painotuksia, jotka tukee tuota johtamisen kokonaiskentän kuvaa. Ja se on hyvä jäsennys myöskin tälle työlle, että hyvä pohja ymmärtää näitä asioita. Mutta hieman tuolla sivulla 54 vielä, niin puolustele tätä hallinnollisen johtamisen merkitystä ja itse asiassa sen aika paisunutta roolia ehkä toteamalla, että demokraattiset valintaperusteet ja sitten tämä kirkon rahoitusperusta niin ikään kuin vaatii jonkunlaista turpeaa hallintoa. Miksi ajattelet näin? Toisaalta olen johtopäätöksissä todennut, että tutkimuksen tulokset viittavat siihen, että kirkko voi tukehtua oman hallintonsa ja raskaaseen byrokratiansa sekä hitaaseen reagointikykyynsä. Eli olen tätä mieltä ja en tiedä, pahoittaako tästä joku mieli. No, tämmöisellä hallintoihmisenä oma virkapositio on kyllä hallinnon puoli, mutta nimenomaan näin, että tärkeä havainto, että kyllä mahdollisimman vähän hallintoa, välttämättömät asiat. Hallinto on palvelija perustehtävän toteuttamiseksi, jotta hengellinen perustehtävä, jotta sitä pystytään toteuttamaan. Olen tuonut tämän ongelman, ehkä jopa ongelman, niin esille siitä, että siinä tuolla jo aiemmin, että kirkossa on tämä, vallitsee tavallaan erilaiset näkökulmat, on episkopaalista näkökulmaa, demokraattista, konsistoriaalista näkökulmaa, synodaalista näkökulmaa, ja tästä nyt seurauksena väkisinkin taitaa olla, että hallinto paisuu liiaksi. Kyllä. Ennen kuin siirrän puheenvuoron eteenpäin, niin en tiedä, sohaisenko nyt muurahaispesää tässä, mutta haluan nostaa kuitenkin asian esille, että se ei välttämättä ole aina täysin tervettä, että profession perusteella määritellään, että kuka voi johtaa ketäkin, koska siitä tulee helposti ummehtunut kehä. En tarkoita nyt esimerkiksi kirkkoa,
pelkästään. Esimerkiksi Lääkäriliitollahan on virallinen linja, jota he myöskin käytännössä panee toimeen, että lääkärin esimies voi olla vain toinen lääkäri, piste. Eikö siinä ole pikkusen se vaara, että sitten alkaa niin kuin käpertyä sisäänpäin se systeemi? Varsinkin kun puhutaan yleisjohtamisesta tietyillä organisaation tasoilla, jolloin ihminen ei toteuta lainkaan enää omaa professiota, vaan järjestää resursseja ja tekee ihmisten niin kuin onnistumisen mahdolliseksi. Mitä mieltä olet tästä? Voisiko kirkossa myöskin ajatella, että joku muukin johtaa kuin pappiskoulutuksen saanut? Niin, erittäin hyvä näkökulma ja tätä on syytä pohtia. Ajattelen näin, että silloin kun on kyse hengellisestä perustehtävästä, sen toteuttamisesta, niin kyllä siinä vaaditaan teologista substanssia. Ja samoin on, verrattiinpa esimerkiksi koulumaailmaan, jossa rehtori vastaa kasvatustieteen pohjalta. Viittaan täällä sivulla 30. Kyllä. 38 sivun kuvioon tai kyllä. Taulukkoon. Se oli tässä esilläkin jo. Ymmärrän kyllä ja näin yleisesti ajatellaan, mutta haluan haastaa tämän ajattelun, koska käytännössä isossa maailmassa välttämättä niin kuin läheskään kaikilla aloilla ei ole näin, eikä Suomessakaan. Eli sit kun mennään yleisjohtamisessa tietylle tasolle, niin se professio on tavallaan yksityiskohtainen merkitys pienenee. Ymmärrän tämän hengellisen elementin kyllä tässä ja tavallaan sen niin kuin pastoraalisen osan. Kyllä. Tuohon vielä sellainen kommentti, että mitä suurempi seurakunta, niin kirkkoherra on sitä suurempi hallinnollinen johtaja. Eli tuossa kuviossa, niin kyllähän tuo hallinnollinen johtaminen sitten suurissa seurakunnissa kirkkoherran näkökulmasta niin kasvaa valtavasti. Mutta että hallinto on nimenomaan sitä varten seurakunnassa, että sillä mahdollistetaan työntekijöille mahdollistetaan yksinkertaisesti sitä toiminta tai mahdollistetaan sen hengellisen perustehtävän toteuttaminen. Eli näin yksinkertaisesti sanottuna. Kiitos hyvistä vastauksista. Nyt me on jo ensimmäinen lukukohta käsitelty. Niin, kiitos. Mulla on ensinnäkin minä pidän tätä kaaviota yhtenä tämän väitöskirjan suurista ansioista. Tosin se taitaa olla vähän niin kuin perustuu sen edelliseen väitöskirjaan, mutta tämä on erittäin hyvä ja hyödyllinen. Siellä vilahtaa ja onkin tuossa keskellä niin tämä perustehtävä sana. Yksi kysymys vielä tuosta ykkösluvusta, 1.9 luvusta. Siellä muistutetaan useampaan kertaan tämmöisestä niin sanotusta tavistokkilaisesta johtamisperiaatteesta, jossa korostetaan, että perustehtävä määrittää sen, että mitä varten organisaatio on olemassa ja mitä siellä tehdään. Suora sitaatti sivulta 61. Organisaation olemassaolon oikeutus määräytyy perustehtävästä käsin. Niin kutsutussa tavistokilaisessa työyhteisöajattelussa, johon pitkälti kirkon nykyinen johtamiskoulutus perustuu, painotetaan yhteisön merkitystä. No kuitenkin tästä seurakunnan tehtävästä niin kuin on aika useanlaisia, ehkä erilaisiakin määritelmiä on strategioissa ja katekismuksissa ja säädöksissä ja muissa lähteissä. Ja ehkä tässäkin sitten tulee niin kuin useanlainen määritelmä. Niin mistä nyt löytyy se varsinainen määritelmä seurakunnan tehtävästä, joka niin kuin muodostaa nyt semmoisen normatiivisen peilin sille kirkkoherran johtamistehtävälle? Kyllä se kirkkolaki määrittelee seurakunnan tehtävän, eli seurakunnan tehtävänä on huolehtia Jumalan palveluselämän hoitamisesta, kirkollisesta toimituksesta, kristillisestä kasvatuksesta ja opetuksesta, sielunhoidosta, diakoniasta ja lähetystyöstä sekä muista kristilliseen sanomaan perustuvista julistus- ja palvelutehtävistä. Ja toisaalta voidaan ottaa tähän kaste- ja lähetyskäskykin mukaan tai mistä vinkkelistä tätä perustehtävää halutaankaan tarkastella, mutta että tässä on se olemassaolon oikeus. Hyvä, pannaan tähän piste. Elä ota sitä lähetyskäskyä, se vie vähän tässä harhaa. Se kuulostaa hurskalta, mutta kyllä se on tuo kirkkolain 4. luvun 1. pykälä, jonka juuri
siteerasit tuosta todennäköisesti ulkomuistista, että näin se on, että kun mennään vaikka piispan tarkastukselle, niin kyllä se on se pykälä, jota vasten tarkastellaan koko seurakunnan toimintaa ja myöskin kirkkoherran johtamista. Sitten mennään lukuun 2, tutkimustehtävä ja siihen liittyvät taustakysymykset, ylipäätänsä tutkimuksen läpivienti. Ja minun mielestäni tutkimustehtävän ilmoittaminen on se väitöskirjan kaikkein tärkein lause. Ja siksi on oltava erityisen niin kuin kirkas ja yksiselitteinen. No, tässä luvun 2.1 aikana lukijalle annetaan vähän niin kuin useita vihjeitä tutkimustehtävästä. Minä löysin 6 vihjettä. Nämä on suoria sitaatteja. Tutkimukseni kohdistuu johtamiseen. Okei. Sitten sanotaan, tutkin johtamista ja siihen liittyviä käytäntöjä evankelis-luterilaisessa kirkossa. Toinen muotoilu. Tutkin myös, miten johtamisen teoreettinen ymmärtäminen näkyy kirkon hallintojärjestelmässä. Kolmas. Tässä tutkimuksessa johtamista tarkastellaan Suomen evankelis-luterilaisen kirkon paikallisen seurakunnan johtamisen näkökulmasta. Se on neljäs. Tutkimustehtävä on lopulta fokusoitunut tarkastelemaan pastoraalista johtamista. Se on viides. Ja sitten sanotaan, tässä tutkimuksessa tutkin kirkkoherran roolia seurakunnan johtajana sekä kirkkoherrojen käsityksiä pastoraalisesta johtamisesta. Onko se varsinainen tutkimustehtävä nyt joku näistä vai nämä kaikki yhdessä 1-6? Hyvä kysymys ja todella tärkeä tämä tutkimustehtävän määrittelin. Ja olen sitä pitänyt 64 sivulla ihan kursiivilla vetänyt sen varsinaisen tutkimustehtävän, eli juuri kuten vastaväittäjä juuri totesit. Tämä on vähän niin kuin, jos nyt toista vastaväittäjää hänen kontekstiaan lähestyy, niin epäsuoran tulen ampumista, eli 6 pisteestä ammutaan 1 pisteeseen, ja se on kursivoitu tuohon tutkimustehtäväksi. Eli mikä on se tutkimustehtävä? Tutkin kirkkoherran roolia seurakunnan johtajana ja heidän käsityksiään pastoraalista johtamisesta. No niin, tämä on ihan hyvä vastaus. Näin se täytyy olla, että se on toi 6. Se on myös kannessa. Joo, mutta se ei riitä, että se on kannessa, vaan se täytyy olla just tämä tutkimustehtävän ilmoittaminen, ja se on ihan hyvä näin. Minä itse tässä vähän niin kuin vaanien sitä lähestytään erilaisten vihjeiden kautta. Minä itse kannatan semmoista suoraa niskalaukausta, jossa se, niin kuin, jossa se ilmoitetaan aluksi ja selkeästi ja johdonmukaisesti, mutta tärkeintä on kuitenkin tietysti, että se on selvä, ja kyllä se tässä on selvä. No sitten jatkokysymys, että kun tässä tutkimustuloksia eritellään 2 vähän niin kuin suuremman kysymyksen kanssa, eli ne on yhtäältä kirkkoherran näkemykset, siis kirkkoherran näkemykset pastoraalisesta johtamisesta, ja toisaalta kirkkoherran rooli pastoraalisena johtajana, niin mikä ero nyt on tarkkaan ottaen näkemysten ja roolin välillä, joita myös väitöskirjan alaotsikossa käytetään? Näkemykset merkitsevät sitä, että mitä todellisuudessa kirkkoherra ajattelee pastoraalista johtamisesta. Ja nyt voidaan ajatella näin, että myöskin kirkkoherralle on ulkoapäin annettu rooli. Eli mikä on hänen tehtävänsä kirkon itseymmärryksen näkökulmasta. Tämäkin voi olla sellainen, joka selventää tätä näkemyksen ja roolin välistä yhteyttä. Toki niitä ei nyt pysty ihan veitsellä leikaten erottamaankaan toisistaan, vaan puhutaan, lähestytään ilmiötä näillä käsitteillä eri näkökulmasta. Okay. Vielä tuosta roolisanasta, sehän kuulostaa ehkä pikkusen niin kuin ulkokohtaiselta myöskin, koska antiikissa näyttelijä otti roolin sillä tavalla, että se oli ihan oma esine, tämmöinen kasvonaamio, jonka se laittoi tähän, ja sekin korostaa tätä ulkokohtaisuutta, että onko tämä rooli niin kuin ihan tarkkaan mietitty sana, ja onko se hyvä sana tässä? No, sitähän voidaan tietenkin pohtia, että onko se hyvä, mutta että itse
itse näkisin, että se on niin kuin parhaiten kuvaava tämä roolisana, että puhun jopa roolivarastossa muistaakseni tuossa kuviossa, eli tilanteen mukainen toiminta, ja että miten johtaja persoonassa on semmoista resilienssiä kohdata eri tilanteita, niin että miten niin kuin persoonana pystyt, ja tämä heijastuu myöskin tähän ihmisten johtamiseen, eli eri ihmisiä johdetaan erilaisilla eri tavalla, ja voidaanpa sitä sanoa, että rooleilla, mutta ehkä se on vähän huono siinä tapauksessa, mutta se ei tarkoita sellaista naamarin laittamista, vaan pikemminkin aitoa jokaisen yksilön kohtaamista. Okei. Eli haluat tulkita sitä vähän, että se ei ole niin ulkokohtainen, vaan jotenkin sisäistetty tehtävä tai jopa kutsumus. No hyvä näin. Luvussa 2.2 esitellään sitten aiempaa tutkimusta. Sekin on väitöskirjassa aina hyvin tärkeä luku. Ja siellä käsitellään tämän väitöskirjan kannalta ihan ajankohtaisia hyviä tutkimuksia. Terhi Kairan tutkimus strategisesta työstä seurakunnasta, Seppo Häkkisen tutkimus kirkon jäsenyyteen sitoutumisesta, Juhana Pohjolan väitöskirja pappisviran teologiasta ja liturgiasta, Kati Tervoniemelän tutkimus kirkon työntekijöiden ammatti-identiteetin kehittymisestä ja sitten Heikki Salomaan väitöskirja teologien ammatti-identiteetin kehityksestä ja sitten siinä on Lauri Oikarisen tutkimus ihmisen uskonnollisesta kehityksestä ja sitten johtamisteoriassa rakennetaan erityisesti Pauli Juutin tutkimusten varaan. Onko väittelijä lukenut kaikki nämä tutkimukset? No, arvoisa vastaväittäjä, miten määritellään lukeminen? Eli kyllä jotkut teokset on kyllä sanasta sanaan tullut jopa tavattua, mutta sitten se on sellaista myöskin valikoivaa lukemista, että mihin minä tarvitsen tämän tutkimustematiikan näkökulmasta apua, niin minä nostan sitten niitä puolia tavallaan, jotta ymmärtäisin tämän tematiikan paremmin. Okei. Kysyin tätä sen takia, että nehän vähän niin kuin luettelonomaisesti käydään läpi ja tietysti semmoinen syvällinen käsittely edellyttää, että vähän niin kuin kommentoijaankin ne, mutta että sitä olisin ehkä toivonut, että olisi keskusteltu niiden kanssa. Sinänsä ne on ihan relevantteja tutkimuksia tämän työn kannalta. Harri Palmu on väitellyt vuonna 1990 eli 30 vuotta sitten kirkkoherrojen johtamistyyleistä. Miksi sitä ei mainita tässä? No ensinnäkin, että miksi sitä ei tässä mainita? Hyvä havainto. Ja toki sitten ajattelin näin, että pyrin mahdollisimman tuoretta tutkimustietoa tuomaan tähän omaksi tueksi. Ja toki olisi ollut ihan mielenkiintoinen vertailla sitä, että mitä kirkkoherran johtamistyylit oli 1990, mutta jätin sen pois tällaisen vertailun, koska nyt tähän pastoraaliseen johtamiseen halusin fokusoitua. Okei, no vielä nyt siitä kuitenkin sen takia, koska se tulee hyvin läheisesti niin kuin samaan kokonaisuuteen. Tämä Palmuhan jakaa, ensinnäkin siellä esitetään aika kipeällä tavalla, että kirkkoherrat pääsääntöisesti haluaa olla pappeja, mutta he kokevat hallintojohtamisen ja henkilöjohtamisen, siinä sanotaan tämän, vastenmielisinä. Ja se on tietysti huolestuttava, jos näin on, koska se on niin olennainen osa sitä kirkkoherran tehtävää. Mutta vielä tästä, että Palmuhan jakaa nämä kirkkoherran johtamistyylit niin kuin neljään, että on vuorovaikutusjohtajat, ihmissuhdejohtajat, viihtyvyydestä huolehtijat ja sitten perinteille rakentajat ja siellä jotakin muuta vastaavaa, niin miten haluatko liittyä Palmun tutkimukseen vai täydentää sitä vai korjata sitä vai onko tämä väitöskirja kokonaan eri asia?
Niin, tämä on oikeastaan kokonaan eri asia, tai siinä mielessä eri asia, että en ole sitä hirveästi tässä nyt tai en ollenkaan ottanut esille. Että kyllä tuo vastaväittäjän toteama lause Harri Palmun johtopäätöksistä, että hallintoja ihmisten johtaminen olisi vastenmielistä, niin ei tämän tyyppistä tulosta tässä niin kuin sinänsä tullut. Joskus päiviteltiin hallinnon määrää, mutta sitä niin kuin hoidettiin tai ymmärrettiin se, että se kuuluu siihen kirkkoherran tehtäviin. Ja voivoteltiin joskus sitä, että niin vähän, liian vähän on aikaa hoitaa vaikkapa nyt kirkollisia toimituksia tai jumalanpalveluksia, mutta se tuli esille, että jumalanpalvelusvuorot kyllä oli tarkasti, että kellään ei ollut kalenteri siltä osin täysin tyhjä. Okay. No vielä tästä tutkimuksen metodista ja läpiviennistä. Tässä on siis pyydetty 35 haastateltavaa. Lopullinen luku on ilmeisesti 32, koska 3 kieltäytyi, eikö näin? Ja nämä oli valittu sillä tavalla, että haastateltavat edustaa eri hiippakuntia, eri sukupuolia, eri ikäluokkia ja johtavat myöskin hyvin erikokoisia seurakuntia. Ainakin minusta tämä oli aika hyvä niin kuin otos, että oli huolehdittu, että ne on riittävän erilaisia ja edustaa tätä kokonaisuutta. No tietysti voi kysyä, että Porvoon hiippakunta on jostakin syystä jätetty pois. Nyt pitää varmaan kysyä, että varför? Därför att, jatkan ehkä suomeksi. Joo. Porvoon hiippakunta on siinä mielessä erilainen hiippakunta, että muut hiippakunnat ja niiden seurakunnat perustuu maantieteelliseen, tai vaikkapa nyt ajatellaan jäsentä, vaikkapa Oulujoen seurakunnassa, jossa asut siinä, sillä paikkakunnalla, niin sä kuulut Oulujoen seurakuntaan. Ja kun taas Porvoon hiippakunnan seurakunnat valikoituu tämän kielikysymyksen takia. Eli tämä oli se mun näkökulma tähän. Ja tältä osin Porvoon hiippakunnan seurakunnat ovat pääasiassa, nyt en pysty tietenkään muistamaan, mutta semmoinen mielikuva on, että pääasiassa hyvin pieniä seurakuntia. Eli nämä niin kuin kaksi näkökulmaa painottuen tähän, että kielipolitiikka ei nyt tässä vaikuta, vaan maantiede. Okei. No vielä pari kysymystä tästä metodista. Ja kirkkoerojahan on, se väärä tietysti vaihtelee seurakuntaliitosten mukaan. Meillä on muutama seurakunta, jossa on niin kuin kahdella seurakunnalla yhteinen virka, mutta niitä on noin 370 tällä hetkellä, ja haastatteluun tähän tutkimukseen valikoitu 32. Onko N riittävä, eli onko mielestäsi tämä määrä riittävä edustava? Niin, tämä on tärkeä kysymys. Jos ajatellaan kvalitatiivista tutkimusta, niin tämä on erittäin riittävä, eli monesti kvalitatiivisessa tutkimuksessa niin voi olla jopa niin, että on pelkästään yksi henkilö haastateltavana. No nyt tässä tapauksessa sitten tietenkään ei nyt tämmöiseen tulokseen päädytty, vaan lähdetään nyt riittävällä määrällä liikkeelle, että saadaan tätä kysymysteemaa selvitettyä, tai tutkimuskysymystä yksinkertaisesti selvitettyä, ja mielestäni se on riittävä. Okei. No kyllä mekin sen verran tuossa etukäteen katsottiin, että ollaan tästä samaa mieltä, että hän riittää. Mutta sitten 2.5-luvussa kerrotaan tätä aineiston keruuta hyvin yksityiskohtaisesti, ja siinä käy ilmi muun muassa, että keskiarvo yhtä haastateltavaa kohti oli noin 40 minuuttia. Ja lopussa olevasta liitteestä käy sitten ilmi, että jokaiselle tehtiin 16 kysymystä ja osa oli niin kuin hyvinkin laajoja. Toisin sanoen jokaista kysymystä kohti oli noin 2,5 minuuttia. Onko tämä riittävän
pitkä aika tämmöisen luotettavan syvähaastattelun toteuttamista varten? 45 minuuttia, jos on keskiarvo niin kuin on, voi sanoa, että se 45 minuuttia on tiivistys. Yleensä haastatteluja toteutettiin kirkkoherran virastossa, työhuoneessa tai mökillä tai kirkossa tai Esson baarissa. Ja siinä tähän haastatteluhetkeen kuului yhteinen ateriointi tai kahvin juonti. Yhdenkin luona olin 4 tuntia ja siinä parannettiin maailmaa monesta näkökulmasta. Ja sitten on siinä yhteydessä esimerkiksi kysymystä numero 1. Turha kysyä, että no mikä sen nimi on, ikä, sukupuoli, siviilisääty. Eli kyllä siinä aika tavalla mentiin jo teemoihin ja tutkittavilla oli jo tiedossa, että mistä teemoista keskustellaan. Ja tällä tavalla niin ne oli varsin jäsentyneitä ne vastaukset kyllä tästä näkökulmasta niin kuin olen tuolla tutkimuksessakin maininnut että tästä asiasta että nyt en hoksaa sivulla 81 eli luottamuksen syntymistä vahvistettiin aterioinnilla ynnä muuta kyllä pidän tätä 45 minuuttia aivan riittävänä. Yksinkertaisesti niin kauan oli nauhurin päällä, kun tutkittavalla tuli tekstiä. Esimerkiksi vaikkapa nyt tuo hengellisyys ja raamattu sivulla 271 tuossa liitteessä 2, se oli tällainen, että no minkälainen kirja tuo raamattu sun mielestä on, vähän niin kuin tähän, niin se oli hoidettu, tai millainen on hyvä kirkkoherra, ja niin edespäin. Ne erityishaasteet saattoi muuten tulla siinä jo samassa kysymyksessä, eli en niitä lähtenyt sitten niin kuin orjallisesti, vaan niin kuin totean täällä kakkosluvun kappaleissa, että temaattinen haastattelu ja orjallisesti ei tätä välttämättä noudata. Asia selvä. Eli siinä on ollut ruokailua ja kahvitusta ja muuta. En kysy, että kuka maksoi laskun. Hyvä. Minusta tämä luku on niin kuin asianmukaisesti esitetty. Minulla ei tähän ole muuta. No niin, nyt päästiin sitten tähän lukuun minunkin puolelta. Ensin muutama ajatus, joka tuli esiin, on kirjattu tänne ylös, mutta nyt on nostettava esiin. Eli minkä takia minä peräänkuulutan käsitteellistä ja menetelmällistä johdonmukaisuutta, se ihan oikeasti auttaa sen tieteellisen lopputuloksen saavuttamisessa. Ja esimerkiksi jos olisit johdonmukaisesti sitoutunut tässä työssä transformatiivisen johtamisen paradigmaan, niin silloin et olisi puhunut rooleista, koska siinä paradigmassa puhutaan johdonmukaisesti johtamiskäyttäytymisestä, jota säädellään tilanteen mukaan, niin kuin tiedät. Totta kai, tilanne ratkaisee. Sana rooli on hankala, koska sen voi helposti ymmärtää väärin, ja sitten etäännytään siitä johtamisen niin kuin todellisesta voimasta, joka on mun oma persoona ja sen aito tuominen siihen tilanteeseen. Eli johdonmukaisuus auttaisi tässä myöskin tässä käsitteellisessä viidakossa, mikä on tällä alueella erityisen vaikeaa. Tästä halusin tämän verran mainita. Sitten tästä tutkimuksen rakentamisesta. Eli tässä on laadullinen tapaustutkimus. Ja tapaus on nyt sitten tämä pastoraalinen johtaminen kirkkoherran roolista ja tehtävästä käsin nähtynä tällä otoksella, mikä sinulla on. Olet tehnyt tässä selvästi strukturoidun teemahaastattelun. Yksi kysymys on, että etkö miettinyt ollenkaan tätä sun jäsennystä ja tätä johtamisen kokonaiskenttää, kun rakensit tämän kysymyssarjan. Eikö ollut loogista rakentaa se ainakin osin tämän johtamisen kokonaiskentän pohjalta, jolloin olisit saanut suoraan aiheesta tähän kenttään? Toki mietin sitä. Mutta esimerkiksi miten tämä, vaikkapa nyt pidän erittäin tärkeänä tässä pastoraalisen johtamisessa,
henkilön raamattukäsitystä. Eli miten se heijastuu tavallaan tämmöinen teologinen substanssi sitten siihen päivittäisjohtamiseen, niin miten tässä johtamisen kokonaiskentässä sitä olisi tuonut paremmin esille, tai miten se olisi tästä noussut, tämä johtamisen kokonaiskenttä, halusin sillä kuvata lähinnä yleisiä organisaatiosta riippumattomia johtamisen elementtejä ja ulottuvuuksia. Mutta olen sitä paljon pohtinut, että miten tätä johtamisen kokonaiskenttää pystyisi hyödyntämään sitten vaikkapa nyt seurakuntien johtajaprofiili, seurakunnan kirkkoherran johtajaprofiilin luomisessa. Mm. Se oli mielenkiintoinen. Mutta uskon, että olet samaa mieltä siitä, että kun edelleenkin sitten johtopäätöksissä rakennat yhdistämällä tämän ja sitten tutkimuksen tulokset, eli tämän sisänäkymän pastoraalista johtamista, on edelleenkin kenttä. Kysymyksessä on hyvin moniulotteinen asia, eikö niin? Sitä on hirveän vaikea kaksiulotteisesti edes kuvata. Se on tunnistettava. Sitten olet ollut hieman vaatimaton tai olet jättänyt mun mielestä tutkijana riman hieman matalalle tämän tutkimuksen osalta, koska sillä taustalla, kokemuksella, osaamisella, niin tähän olisi saanut huomattavasti voimakkaamman jännitteen tähän tutkimukseen. Nyt tyydyt eksploratiivisesti vain katselemaan niitä näkemyksiä ja yhdistämään sen tiedon. Se on kaikista helpoin tapa tehdä tutkimusta, ehdottomasti, ihan noin niin kuin käytännössä. Sen sijaan, että olisit rakentanut oman hypoteesin siitä, mikä sieltä on verrannut tulosta siihen, puhumattakaan siitä, että nyt muutosjohtamisen näkökulmasta rakentaisit sen unelmaprofiilin, joka kirkkoherralla on, ja sieltä vertailusta käsin johtaisit ne tulevaisuuden haasteet ja myöskin koulutuksen tarpeet, joita tämä työ selvästi nostaa esille. Eli hieman enemmän olisi voinut tässä myöskin kunnianhimon taso olla tässä niin kuin lähestymistavassa. Toisaalta, jos ajatellaan kirkkoherran unelmaprofiilia, niin meillä on 370 erilaista seurakuntaa Suomessa, niin pidän tältä istumalta sitä ehkä hieman keinotekoisena. Ja sitten myöskin siitä näkökulmasta, että ei voida sanoa, että millainen persona on hyvä johtaja, vaan monenlaiset persoonat pystyvät toimimaan johtajana hyvin. Ja tietenkin se paikallinen konteksti vaikuttaa siihen, että joku henkilö, joka seurakunnassa A on todellinen kirkkoherran todellinen floppi, niin voi menestyä seurakunnassa B. Eli hänen johtajaprofiili tältä osin, mutta että tuo on erittäin inspiroiva ajatus, tuo johtajaprofiilin luominen myöskin. Sitten muutama tarkempi kommentti vielä. Yksi lause, jota en niin kuin ihan hyvällä tahdollakaan ainakaan niin kuin muutamalla lukemisella tahdo ymmärtää, löytyy täältä sivulta 72 jälkimmäisen kappaleen alaosasta. Luen sen tästä suoraan. Johtamisteorioiden kehittymisellä ja niiden vaikutuksella kirkkoherrojen johtamistoimintaan muun muassa kirkon johtamiskoulutusjärjestelmän kautta on todennettavissa tässä tutkimuksessa. Mitähän tällä niin kuin ihan oikeasti mahdat tarkoittaa? Niin, arvoisa vastaväittäjä, tässä on juuri kysymys metafysiikan ja fysiikan tällaisesta tietyllä tavalla asiasta nimittäin, niin ajatus on kulkenut nopeampaa kuin sormet näppäimistöllä, eli tämä lause on virheellinen, eli tämä on ihan selkeästi jäänyt tällainen virheinen, vähän muokattavissa oleva lause tänne. Kyllä. Sitten toinen asia osoittaa tutkijalta tietysti näppäryyttä, mutta hieman halveksii lukijaa mielestäni. Sivun 74 ylälaidassa toteat, niin kuin asia on, että tapaustutkimuksen luonteeseen kuuluu joustavuus, joka tietysti liittyy käsitteenä nyt menetelmän sovellettavuuteen, aineiston keruuseen, tämän tyyppisiin asioihin.
ja kuittaat tämän joustavuuden vaatimuksen toteamalla heti perään. Tutkittava ilmiö liittyy paikallisseurakunnassa tapahtuvaan johtamistoimintaan, jota on kuvattu joustavasti. Tämä herättää hieman hilpeyttä. Kyllä, ehkä tätä ei ole syytä kommentoida. Niin, kyllä. Sitten ehkä sitten puhut monitieteisyydestä, en mene siihen sen tarkemmin, ja esität, että tämä monellakin tavalla triangulatiivinen tämä sun tutkimus, ainakin menetelmällisesti aineiston kannalta tämä ei ole kyllä kovin triangulatiivinen, eli sitä olisi turha niin kuin hirveän korkeaseen asemaan nostaa tätä näkökulmaa, mutta se, mikä tässä olisi ollut mahdollista tiedonkeruun näkökulmasta niin kuin tavallaan tehdä tästä vielä terävämpi ja syvempi, olisi tietysti ollut se, että olisit todella ottanut muutaman ihmisen sieltä syvähaastatteluun ja lähtenyt oikeasti kaivamaan nyt sitä sielumaisemaa sillä tavalla, että olisit pystynyt maalaamaan sitä kuvaa syvemmällä tasolla, kun kerran laadullisessa tutkimuksessa ollaan. Se olisi ollut todennäköisesti teknisestikin mahdollista. Kävikö se mielessä? Niin, kyllä se kävi mielessä. Toisaalta kävi mielessä myöskin sellainen, että numeraalisesti tai kvantitatiivinen osuus olisi ollut tässä syventämässä myöskin tätä yleistettävyyden näkökulmasta tätä tutkimusta. Ja sitten myös kävi mielessä, oli vahvasti agendalla se, että tähän otetaan kaikki Suomen katolisten seurakuntien kirkkoherrat matkaan, otannalla mahdollisimman edustava porukka, ortodoksisen kirkon kirkkoherroja ja sitten otannalla myöskin Suomen helluntaikirkon seurakuntajohtajia. Mutta yksinkertaisesti johonkin täytyy laittaa pistettä ja rajata, ja tämäkin syvä haastattelun näkökulma niin rajautuu tästä pois, eli tutkimusekonomian kannalta perustelet. Sitten omassa käsitteen määrittelyssä täytyy tarkentaa, johtaminen edustaa minulle kokonaisuutta, joka käsittää kaikki johtajan tehtävät, ja johtajuus on sen inhimillinen osa, eli ihmisten johtamisen ja johtamiskäyttäytymisen osuus. Puhun siis johtajuudesta yhtä kuin ihmisten johtamisesta. Ja nyt tullaan taas siihen niin kuin paradigmaattiseen näkemykseen, joka tässä on mun mielestä hieman häilyvä, mikä on tässä yhteydessä kuitenkin syytä todeta, että kun mietitään, että missä ja kuka määrittää johtajuuden laadun, milloin se on hyvää ja milloin se ei ole hyvää, niin tapaan sanoa aina valmennuksissa, että ei se ole Vesa eikä hänen äitinsä, tarkoitan siis itseäni, joka määrittää, että onko se johtaminen hyvä, että kyllä se on mun toimintaympäristö, joka aukottomasti määrittelee sen, koska heidän työnsä tulokset tuottaa ne tavoitteet ja asiat, joita me ollaan yhdessä tekemässä. Ja se, miten minä vaikutan heidän motivaationsa, on heidän täysin niin kuin subjektiivinen kokemus, jota minä en pysty määrittämään. Olisiko ollut kuitenkin mieltä tässä tutkimuksessa myöskin kysyä hieman kirkkoherrojen alaisilta, että mitäs mieltä he on pastoraalista johtamisesta? Jälleen ekonomian kannalta perustelen tätä, että tämä sinänsä olisi jo vahvistanut tätä tutkimusta, jos olisi tavallaan 360-tyyppinen kysymyspatteristo vaikkapa seurakuntien työntekijöille osoitettu, niin siinä olisi ollut ihan luontevaa. Sitten innostuin tuosta näkökulmasta, että tämä olisi voinut vahvistaa tavallaan sitä pastoraalista, sen johtamisen määrittelyä kyllä, että aivan oikeassa olet. Mutta on hyvä, että jatkotutkimuksellekin jää nyt tässä hyviä aiheita ja innostavia asioita ehdottomasti. Kiitos. Sitten mennään lukuun 3 ja siinä mennään nyt sitten ihan tämän tutkimuksen ytimeen. Eli puhutaan pastoraalisesta johtajuudesta, jota käsitellään myöskin niin kuin 3, 4, 5 luvuissa ja johon viitataan myöskin väitöskirjan alaotsikossa. Ja tuossa sivulla 103
pyritään etsimään vastausta, että mitä se on, miten se tarkkaan ottaen eroaa mistä tahansa muusta johtamisesta vai eroako mitenkään. Ja tässä sanotaan aika kategorisesti sivulla 103, että kaiken kaikkiaan pastoraalista johtamista voitaisiin luonnehtia perustehtävän muistuttamiseksi, mikä ei välttämättä tarkoita uutta johtajuuden ulottuvuutta. Pastoraalinen johtajuus ei sisällä mitään erityistä. Ei sisällä mitään erityistä niin sanottua kirkollista johtamista, joka poikkeaisi muissa organisaatioissa tapahtuvasta johtamisesta. Se on vain yksinkertaisesti palaamista organisaation perustehtävään. Kirkkoherran tehtävässä tarkoittaa kirkon hengellisen perustehtävän muistuttamista. Niin, eikö tästä niinku seuraa, että se koko sana pastoraalinen niinku on tyhjä? Jos ei kerta eroa mistään muusta johtamisesta, niin mihin sitä oikeastaan tarvitaan koko sitä käsitettä? Niin, tätä käsitettä pastoraalinen johtaminen tarvitaan siis, niin kuin totean tuossa luetussa lauseessa, hengellisen perustehtävän muistuttamisesta. Tai vaikkapa rehtori muistuttaa koulussa, että täällä ollaan, jotta täällä opitaan, ja opettaja on sitä varten, että avaa portteja oppimiselle. Ja kun taas myöskin kirkkoherran rooli pastoraalisena johtajana, niin ehkä vähän kärjekkäästikin tuossa sanon alussa, että ei mitään, painotan jopa ehkä tässä yhteydessä. Voin tunnustaa sen, että liiaksikin. Mutta kuitenkin se pääasia on se, että se hengellisen perustehtävän muistuttajan rooli on aika tärkeä. Okei. No vielä jatkokysymys tästä, että jos sillä on, niin kuin, voisiko sanoa, että niillä on paljon yhtymäkohtia mihin tahansa muuhun johtamiseen, eikö niin? Että sitä tässä haetaan. Mutta että onko sitten jotakin sellaista, joka on sui generis tai joka poikkeaa tästä administration, management, leadership, kaikesta tämmöisestä? Kyllä se nivoutuu siihen perustehtävään ja totta kai teologiaan, teologiseen substanssiin, varsinkin kirkon virkaan, näkemykseen mitä, siitä, että mitä kirkon virka on. Pappisvirka ja kirkkoherran virkaa asettamisen kuviot on kyllä aika tavalla, sieltä tulee tätä, niin kuin seuraavissa kappaleissa sitä pyrin mahdollisimman hyvin selventämään, niin ehkä se tulee sitten seuraavissa kappaleissa paremmin esille. Okei. Mä vähän huolissani tosiaan, että jos sanotaan, että siinä ei ole mitään erityistä ja omaleimasta, niin silloin ollaan, jos se vien päätyyn asti, niin sehän käy tosiaan sisällöllisesti tyhjäksi, jolloin sitä ei niinku tarvita enää koko sitä käsitettä, mutta selvästi sille on niinku joku tarve, että siinä niinku jotakin omanlaista tai erilaista on. Niin, ehkä viittaan tuohon taustalla näkyvään kuvioon johtamisen kokonaiskentästä, eli ehkä se olisi tuossa yhteydessä ollut hyvä sanoa, että esimerkiksi johtamisen kokonaiskentän näkemyksestä niin käsin tätä tarkastelee. Selvä juttu. Sitten tässä sivulla 103 vielä puhutaan tästä, että se on 4 kertaa sanotaan, että se on muistuttamista, siis muistuttamista hengellisestä seurakunnan hengellisestä perustehtävästä. Ja en tiedä, onko se ihan niin kuin hyvä termi, koska se voi tuoda mieleen siis kirkkoherra, joka aamulla tulee niin kuin tietokoneelle ja laittaa kaikille työntekijöille sähköpostiviestin, että muistutan, että seurakunnan perustehtävä on hengellinen. Se on varmaan paljon enemmän, että ihan sitä ei haeta. Ja sen takia musta ehkä tuolla sivulla, siis meidän pian niin kuin, siis se muistuttaminen se viittaa helposti niin kuin itsensä ulkopuolella. Kuitenkin kirkkoherra on itsekin, ainakin pitäisi olla osa sitä todellisuutta, jota hän elää. No täällä on sitten sivulla 171 vähän niin kuin rikkaammin määritelty. Siellä sitten todetaan, että on syytä määritellä tässä tutkimuksessa käytettyjen pastoraalisen ja hengellisen johtamisen erot. Eli toisaalta haluat sanoa, että pastoraali ja hengellinen johtaminen ei ole sama asia, vaan ne on vähän niin kuin eri asioita.
Ja sitten vielä sivulla 193 keskustelet laajemmin siitä, että pastoraalisen ja hengellisen johtamisen käsitteellinen erottaminen toisistaan auttaa ymmärtämään kirkkoherraa seurakunnan johtamistehtävässä. Ja sanot, että se voi jopa hämärtää, jos ne samaistetaan. Eli se sun mielestä on toisaalta tärkeää niin kuin tehdä ero pastoraalisen ja hengellisen johtamisen välillä käsitteellisesti ja muutenkin. Niin mikä se tarkkaan ottaen on se ero ja miksi se on tärkeää tehdä? Sivulla 192 kirkkoherran hengellisen johtamisen kehät selventää sitä. Eli tämä nyt on minun näkemys, että hengellinen johtaminen tarkoittaa erityisesti Jumalan palveluselämän tai jopa itsensä johtamisen näkökulmasta omasta hengellisyydestä huolehtimisen näkökulman. Tässä suhteessa, jos ajatellaan vaikkapa hengellistä johtamista, se minun mielestä kannattaisi tällä tavalla kuvata kirkkoherran tehtävässä, ettei tietyllä tavalla elementit mene sekaisin. Eli jos vaikkapa nyt ajatellaan kirkkoherran tehtävää esimiehenä, vaikkapa nyt ihmisten johtamisen näkökulmasta tai vaikkapa siitä, että joku tekee rikkeen, josta seuraa vakavan rikkeen, josta seuraa yksinkertaisesti työnantajan näkökulmasta rangaistus, niin jotta niin että tavallaan niin kuin armo ja anteeksiantamus kuuluu tänne hengellisen johtamisen kehiin, mutta siitä täytyy pitää erillään työnantajan rooli, joka on kirkkoherralla ihan selkeästi esimiesrooli. Ja tässä suhteessa ajattelin näin, että vaikkapa nyt tuo pastoraalisen johtamisen kokonaisuus kuvan kautta, eli se on yksi vahva pilari sivulla 229 pastoraalisen johtamisen kokonaisuuskuviossa, niin hengellisen johtajan näkökulma, se tietenkin voisi olla tuossa vahvemminkin, mutta se nyt on tuossa yhtenä tärkeänä pilarina, joka heijastuu tuonne arkityöhön, niin vaikkapa nyt se, että työntekijäkokoukset aloitetaan hartaudella, niin minun mielestä se on hengellisen johtajan roolia. Mutta pastoraalisena johtajana hän huolehtii siitä, että vaikkapa kuka hoitaa, katsotaan puolen vuoden jumalanpalveluslistat läpi, että kuka hoitaa mitäkin, niin se sisältyy pastoraaliseen johtamiseen. Okei. Ole hyvä. Muutama oleellinen havainto, mutta tähän en malta olla ottamatta kantaa tähän viimeiseen keskusteluun, paitsi tutkimuksen myöskin oman aika pitkään kestäneen johtamistyön kautta. Ihmisillä on lähes välttämätön tarve luokitella toisia ihmisiä. Ja se on sikäli välttämätöntä, että se auttaa meitä asemoimaan ja ymmärtämään sitä ympäröivää todellisuutta ja helpottaa asioiden käsittelyä. Ja tämä liittyy johtajuuteen erittäin olennaisesti sillä tavalla, että ihmisillä on odotuksia johtajan suhteen ja he haluaa nähdä hänet yksinkertaisessa valossa jossakin. Nyt tässä tapauksessa tämä roolisana on hyvä roolissa. Ja tämä on äärimmäinen haaste, jos esimerkiksi kirkkoherra kokee, että hänen pitää yhtä aikaa olla työnantajan edustaja, esimies ja sitten jopa paimen sille omalle alaiselleen. Siinä menee roolit niin hankalasti päällekkäin ja limittäin sekaisin, että se on todella, siis se on ihan oikeasti varmasti tämmöinen niin kuin merkittävä haaste sen oman johtamisidentiteetin rakentamisessa, koska käytännössä tämä rooliodotus ja luokittelun näkökulma edellyttää sitä, että ottaa jonkun niistä tietoisesti johtavaksi. En tarkoita tällä sitä, ettenkö mä hyvän ihmisten johtamisen kautta voi olla niin kuin armollinen ja suvaitseva, mutta joku niistä kuitenkin on se
päällimmäinen, jota kautta ihmiset näkee sitten sen tehtävän ja sen hoitajan. Tämä on varmasti niin kuin aikamoinen paradoksi käytännössä taas. Yksi niistä paradokseista, mitä taas kirkkoherrakin joutuu ratkaisemaan. Erittäin hyvää keskustelua siitä. Sitten otan muutaman kohdan esille tästä. En lähde nyt syvällisesti ruotimaan, uppoaisin tähän tietysti syvästi tähän kirkon johtamiskoulutukseen sattuneista syistä. Mutta käsitykseni mukaan nyt on ihan päätettykin, että kirkon johtamiskoulutus uudistuu ja se on tehty jo tässä valmistelut tässä. Eikö se olisi ehtinyt jotain näkemystä tähän väitöskirjaan? Toki. Tästä viitaten omaan aikaisempaan tutkimukseen, niin, jossa johtamiskoulutusjärjestelmää, kirkon johtamiskoulutusjärjestelmää tutkin, niin se olisi sen vaikuttavuuden näkökulmasta, niin toki tämmöinen olisi ollut varmaan paikallaankin. Mutta ehkä se tästä pastoraalisesta johtamisesta olisi, tästä tarkasta teemasta, niin olisi vienyt etäälle. Tai sinne koulutuksen suuntaan, en nyt tiedä osaanko tätä tarpeeksi selkeästi luonnehtia ja sanoa, mutta ehkä pitemmällä tähtäimellä, vaikkapa nyt 5 tai 10 vuoden päästä, niin että miten tämä uusi johtamiskoulutusjärjestelmä on vaikuttanut, niin, siinä olisi myös mielenkiintoinen tutkimuksen paikka. Totta kai seuranta kuuluu kaikkiin hyviin interventioihin, koska eihän me muuten sitä vaikuttavuutta saada selville. Tämä on erittäin tärkeä asia pitää mielessä kaikissa kasvatuksellisissa ja toiminnallisissa interventioissa. Haluaisin kysyä ihan lyhyesti sivulta 112, kun mainitsit, että johtamiskoulutusta pitäisi laajentaa konkreettisten työkalujen suuntaan. Niin minkälaisia työkaluja tässä tarkoitat? Ehkä siinä olisi voinut mainita, että strategiajohtamisen näkökulmasta, siihen kyllä kannattaisi kirkon satsata ja sitten uuden oppimisen näkökulma on myöskin tärkeä. Onko tilastotietoa, onko sinulla käsitystä, kuinka pitkään keskimäärin henkilö toimii kirkkoherrana sen homman otettuaan? Siitä ei ole tilastotietoa tai minulla ainakaan käsitystä. Näppituntuma. Ehkä näppituntumat voi jäädä tässä yhteydessä. Mutta usein aika pitkään, eikö niin? No hetkinen, jos ajattelee tätä tutkimusmateriaalia, niin kyllähän siellä on sellaisia kirkkoherroja, jotka ovat käytännössä, oli pari taisi olla, jotka olivat käytännössä pappisvihkimuksen jälkeen ryhtyneet kirkkoherraksi pastoraalitutkinnon suorittaneena. Ja sitten seurakunta oli vaihtunut, mutta kirkkoherruus säilynyt, eli nyt kun muistelen, niin juuri näin, että siellä oli muutamia, jotka oli peräti 10 vuosia ollut. Kyllä, kirkkoherra. No ottamatta siihen kantaa, niin viittaan taas tähän transformatiivisen johtamiseen, sen keskeisiä ajatuksia ja tavallaan voimavaratekijöitäkin on se, että ymmärretään johtajan ja kehittymisen merkitys johtamisen onnistumisessa pitkillä työurilla. Senhän ei tarvitse olla sama johtamistehtävä. Ja sitten tuo mukaan salissa olijatkin niin kuin on havainnut sen, että johtamista ei opita kirjoja lukemalla, mikä on toinen asia. Eli käytännössä kokemuksellinen oppiminen ja tavallaan siinä työssä tekemällä oppiminen, kun puhutaan ihmisten kanssa vuorovaikutuksesta, se on merkittävä osa johtajan kehittymistä. Eli käytännössä johtamisen kehittäminen missä tahansa organisaatiossa riippuu olennaisesti siitä, onko käytössä johtajana kehittymiseen hyvin käytettävät työkalut työssä, kun sitä ei opita siellä kursseilla eikä lukemalla niitä kirjoja. Niin minkälainen käsitys sinulla on tästä asiasta, että missä kirkossa nyt mennään ja miten kirkkoherrat saa, minkälaisia työkaluja heillä on käytössä? Kirkkoherran pätevöittämiseen, tai siis pätevyystutkinto kirkkoherran virkaan on seurakuntatyön johtamisen tutkinto, ja mielestäni sen
se on kyllä sellainen, että siinä käytännössä myöskin henkilö, joka vielä ei ole kirkkoherra, mutta pyrkii tai aikoo ryhtyvänsä jossakin vaiheessa ehkä kirkkoherraksi, niin käy tällaisen tutkinnon, ja siinä tutkinnossa on kyllä pyritty tämän tyyppistä työssä oppimista aina näiden seminaarijaksojen välissä niin tehtävien kautta, työssä oppimista siinä on, mutta ongelmahan on se, että henkilö ei ole vielä kirkkoherran virassa, vaan tekee niitä havaintoja sitten omassa työympäristössä. Sitten tietysti tavallaan vertailukohtana, kun sun on näitä professioita tässä vertailukohtana, miten pätevöidytään eri tehtäviin, niin esimerkiksi puolustusvoimissa siirtymä operatiivista strategisella tasolla johtamista tarkoittaa 2 vuoden mittaisen sotakorkeakoulun käymistä. Ja te kuittaatte sen muutamalla viikolla, niin onhan tässä tietty ristiriita ottaen tehtävän vaativuuden huomioon. Kirkkoherran tehtävä on äärimmäisen vaativa, itse asiassa vastaa täysin siviilipuolella vaikkapa toimitusjohtajan tehtävää, niin kuin kaikki ne ulottuvuukseni. Kyllä, vastaväittäjän arvio ja havainto on aivan minunkin mielestä oikea. Eli kyllä tähän strategiseen johtamiseen täytyisi niin kuin enemmän esimerkiksi siihen niin panostaa, ja tällä edistettäisiin myöskin kirkkoherran jaksamista työssä, joka puoli jaksamisen puoli tai väsymisen puoli, kummin nyt ajatellaan, niin tuli myöskin tässä tutkimuksessa esille yhtenä havaintona. Hienoa. Sitten yksi asia pompasi silville. Tuo alaviite 208, missä tosiaan niin otat esille tämän tavistokkilaisen tematiikan ja johtamisen ja kuvat hieman sen historiaa, niin kyllähän se toisen maailmansodan ajalta on, eikä ensimmäisen maailmansodan ajalta, että se koulukunnan perustaminen Lontoossa. Eli ei sentään ihan ensimmäisen maailmansodan traumoja siellä käsitelty, vaan toisen maailmansodan. No joo, tuossa täytyy tarkistaa tuo lähde. Mutta olen tarkistanut. Epäilemättä. Ja sama tuolla sivulla 160, niin tunnen tämmöisen tutkijan erittäin hyvin, kun olen häntä paljon siteerannut kuin Edgar Scheinin, ja sitten on ollut kerran telkkarissakin tämmöisen professorin kanssa kuin Edgar Schein, ja sitten Martin Scheinin on turkulainen tutkija, mutta Martin Schein, joka esiintyy täällä tekstissä, niin onko hän jonkunlainen niin kuin kombinaatio näistä 2 herrasta? Kyllä tässä ei ole tällä tavalla henkilöitä yhdistetty, että siinä täytyy olla minulla joku virhe, jos näin on. Joo, sivu 160 siellä alakappaleessa. Juuri näin. Tämä taistelija seikkaili. Muuten pidän laadukkaana tätä tapaa työstää tätä aineistoa, kuvata sitä, rakentaa tavallaan tätä pastoraalisen johtamisen käsitystä kirkkoherran kuvaamana, kunhan vaan muistetaan, että se on sisänäkymä. Ja mitä siitä voidaan oppia, mitä hyötyä tästä tutkimuksesta nyt sitten laimi on, niin täytyy tietysti suhteuttaa tämä tieto ja tämä tuen lopputulos, pastoraalisen johtamisen kokonaisuus siihen, että tämä on kirkkoherrojen tällä hetkellä muodostama sisänäkymä tähän asiaan, että miten me siitä niin kuin muutoksen johtamisen näkökulmasta opitaan, niin se on tärkeä asia. Mutta ei mulla oikeastaan tässä kohtaa nyt näistä keskiluvuista ole muuta. Tuossa oikeastaan yksi kysymys, jolla voidaan kuitata tämä 4. luku. Se vaatii pikkusen pohjustusta. Ensinnäkin tässä 4.1. luvussa käydään läpi haastateltavien hengellinen tausta ja viitekehys, eli ajattelet, että niillä on vaikutusta johtamiskäsityksiin. Osalla taustalla on tietysti joku herätysliike, osalla ei. Ja jotkut on sitten erityisesti professori Seppo A. Teinosen oppilaat sitten ammentaa niin kuin ekumeenista, katolilaisista ja keskiajan spiritualiteettiin liittyvistä vaikutteista. Ja sittenhän näiden identiteettien välillä tapahtuu myöskin liikkumista, sen tuot tässä esille, mikä on tärkeää. No sitten 4.2. luvussa selvitetään haastateltavien käsitystä Raamatusta, ilmeisesti sen takia, että uskot, että sillä on vaikutusta johtamiskäsitykseen. Ja siinä hyödynnät Risto Leppäsen tutkimusta, jossa selvitettiin pappien suhdetta Raamattuun, ja niin kuin esittelet tässä, niin Leppänen poimii niin kuin nelipiikkisellä haravalla 4 tyyppiä, että on nämä vakavat, joille Raamattu on Jumalan sana, uskon ja elämän ylin ohje.
Sitten on pohdiskelevat, jotka näyttäisi edustavan tuommoista niin kuin pelastushistorista tulkintaa, jossa ajatellaan, että Raamattu kertoo isoa kuvaa Jumalan pelastavista teoista historiassa, mutta sitä ei tule käyttää niin kuin etsimällä yksityiskohtaisia ohjeita moraalin tai lainsäädäntöön. Sitten kolmas luokka on nämä sallivat, jotka vaikuttaa poimivan Raamatusta lähinnä tämmöisen lähimmäisen rakkauden sanoman. Ja sitten on vielä nämä rationaaliset, joille Raamattu vaikuttaa olevan. Ne ei ehkä niinkään niin kuin Jumalan sana, vaan sana Jumalasta, eli tämmöinen erilaisten uskontulkintojen kiitorata, kuten kuvaat. Eli tämmöinen vähän ristiriitainen kokoelma ihmisen omista jumalakokemuksista eri konteksteista. Onko ymmärtänyt oikein, että haluat liittyä tähän Risto Leppäsen tutkimukseen? No, aivan oikein sillä tavalla, sillä tasolla, että pääpointti ei ole tämä nelipiikkinen harava, vaan yleensäkin tuoda tämä Raamattu käsitys jollain tavalla esille. Ja siitä näkökulmasta niin olen hieman esimerkiksi tätä pelastushistoriallista näkökulmaa hieman toisen tutkimuksen kautta hieman myöskin kritisoinut. Okei. No hyvä, mutta sitten 4.3-luvussa niin käsitellään tätä pappeuden merkitystä johtamisesta, ja tässä Pekka Asikainen löytää niin kuin 4 eri tyyppiä tai painotusta, eli on tämmöiset hengelliset palvelijat, jotka pitää ehkä itseään tämmöisinä kansankirkollisina sananjulistajina. Sitten on käytännölliset palvelijat, jotka pitää itseään lähinnä ehkä rinnalla kulkijoina ja kanssaihmettelijöinä, jotka sitten pääsevät oikeun siis sielunhoitotehtävissä hautajaisissa. Sitten on tämmöiset kirkon virkaa painottavat, jotka pitää tärkeänä pappisvirkaa, jumalanpalvelusta, sakramentteja, ehkä voisi sanoa, että korkeakirkolliset. Ja sitten on missionaariset, joilla on ehkä enemmän tuommoinen herätyskristillinen ansatsi, niin ymmärrän näin, että Pekka Asikaisen käsityksen mukaan näillä pappien raamattukäsityksellä on yhteys heidän johtamiskäsityksiinsä. Kun kirjoitat sivulla 129, että Raamattu näkemys ja teologinen tulkinta luovat perustaa johtamiselle ja heijastuvat käytäntöön, niin mikä yhteys on Risto Leppäsen luokittelemilla raamattukäsitystyypeillä tähän Asikaisen luokittelemiin johtamiskäsitystyyppeihin? Niin, kyllä tässä yhteydessä totesin, että osittain nämä menee niin kuin tiettyyn suuntaan. Esimerkiksi jos henkilöllä on joku raamattukäsitys, niin hän ohjautuu ehkä tuohon ryhmään. Mutta toisaalta sitten ei pystytä yksiselitteisesti näin sanomaan. Eli en lähtenyt näiden kovin vahvasti näiden välisiä tavallaan tämmöisiä niin kuin linkkejä rakentamaan tässä tutkimuksessa, vaan nostin tämän näkökulman, että miten sitä pappeutta ymmärretään tai Raamattua ymmärretään, niin ne halusin kuitenkin tuoda esille tämän raamattukäsityksen ja käsityksen pappeudesta, koska on kuitenkin aika tärkeät näkökulmat kirkkoherran tehtävää, jos ajatellaan. Okei. Okay. No hyvä, se on sikäli vähän yllättävääkin, että siellä pomppasi, niin kun, että nämä pappisvirkaa korostavat, on monesti niille, ne saattaa olla niin kuin viidesläiseen herätysliikkeeseen kuuluvia tai lestadiolaisuuteen, vaikka ne nimenomaan on liikkeitä, jotka eivät niin kuin muuten korosta pappisvirkaa. Siis viidesläisyys liittyy evankelikaalisuuteen, jossa pappisvirralla ei usein mitään merkitystä. Ja vastaavasti sitten lestadiolainen herätysliike, niin sielläkin se on seuraliike, jota maallikot johtavat. Tämä on vähän yllättävää. Mutta näillä varmaan on joku aika monimutkainen yhteys, ja sitä tässä nelosluvussa pohditaan, ja hyvä niin. Mutta jos mennään sitten tähän viidenteen lukuun, jossa poimit sitten niin kuin ymmärtääkseni 5 tyyppiä. Eli on tämmöiset, on ensinnäkin tämä jumalallinen, oikeastaan se näkyy tässä kuvassa, että jumalallinen ja episkopaalinen valtuutus. Sitten on tämmöiset niin kuin esikuvallisuutta korostavat, jotka pitää tärkeimpänä tämmöistä omalla esimerkillä johtamista uskoon ja rakkauteen. Voisi puhua myöskin arvojohtamisesta tai jopa hyveenjohtamisesta. Sitten on opin puolustajat,
jotka korostaa, että kirkkoherran tulee ennen muuta huolehtia siitä, että seurakuntaa hoidetaan niin kuin kirkon tunnustuksen järjestyksen mukaan. Sitten nämä hengelliset, tuossa on tuo hengellinen johtaja, ne pitävät erityisen tärkeänä tämmöistä sielunhoidollista ulottuvuutta, eli tämmöistä rinnalla kulkemista ihmisten kanssa, keskustelua, tavallisen arjen jakamista. Ja sitten on vielä nämä hengellisen perustehtävän muistuttajat, jotka näyttää korostavan tämmöistä kirkkoherran tehtävää työntekijöiden hengellisenä isänä tai äitinä. Ja se sitten ilmenee erityisesti hartauksien johtamisena ja työyhteisö- ja luottamushenkilöiden kokoontumisena. Ja ymmärrän näin, että ikään kuin haastatteluaineistosta poimit nämä tyypit. Ja silloin musta näyttää, että tämä mainittu, mikä tässä on tässä kuvassa keskellä, jumalallinen ja episkopaalinen valtuutus, se ei näytä olevan aivan yhteismitallinen näille myöhemmille niin kuin alaluvussa esitetyille malleille. Eli mikä on sen paikka? Onko se niin kuin yksi pastoraalisen johtamisen malli muiden joukossa, vai onko se pikemminkin koko niin kuin pastoraalisen johtamisen taustaehto ja alkuasetus ja edellytys? No, molempiin kysymyksiin voisi sanoa, että kyllä. Mutta nyt meni savolaiseksi. Avaa vähän. Avaan sillä tavalla, että nämä teemat nousi esille. Ei tässä ollut tyypittelystä kyse, vaan näitä teemoja moni saattoi nostaa useamman, sanotaanko, taustalla näkyvän pilarin esille. Eli niin kuin vastaväittäjä tuossa totesit. Eli nämä oli niitä teemoja, jotka selkeästi sai painoarvoa, kun laitettiin kaikki haastattelut nippuun. Ja tämän tyyppisiä luonnehdintoja, mitä pastoraalinen johtaminen on, niin nämä muodostui pilareiksi pastoraaliseen johtamiseen. Eli lähinnä niin kuin, näin voin vain tätä ehkä kuvailla. Eli tarkoittaako sitä, että sama haastateltava voi periaatteessa korostaa noita kaikkia? Periaatteessa näin. Okay. Joo, tähän käsitteellisen selkeyteen sulla on ihan hyvä kuva täällä. Sivulla 195 on tämä kuvio 13, jossa nämä pilarit on nyt sitten niin kuin tavallaan koottu myöskin kuvaksi, joka sitten on ollut johdanto tälle viimeiselle johtopäätöskuvalle. Mutta tämä sana ulottuvuudet on tavallaan niin pinnalla, että tämä oli omiaan hieman lukeessa aiheuttamaan sekannusta, että onko tämä nyt se pastoraalisen johtamisen määritelmä vai mikä. Eli esimerkiksi vaikkapa nimi syvä rakenne tai tausta, virta, mikä tahansa tämmöinen, että näkisi se moniulotteisuuden tässä käsitteen määrittelyssä, kun siitähän tässä on kysymys kuitenkin loppujen lopuksi. Olisi varmaan ollut ihan nyt tässä hyvä. Kyllä. Tuolla puhunkin, anteeksi, niin tuolla hyvä. Puhun pastoraalisen johtamisen syvärakenteista. Mä en nyt muista, että mikä sivu se on, mutta joka tapauksessa siinä yhteydessä, kun loppukatsauksissa, jossa käsittelen tätä pastoraalisen johtamisen kokonaisuutta, niin siellä puhun pastoraalisen johtamisen syvärakenteista. Muuten tätä lukua 5 viedään johdonmukaisesti eteenpäin. Ehkä tähän muutokseen ja tilannekuvaan ja tulevaisuuskuvaan olisi voinut hieman enemmänkin tässä panostaa, mutta tässä tietysti on tämä ratkaisu, mikä painottaa nyt tätä käsitteen kuvaamista, joka on ollut ytimessä tässä tutkimustehtävän kannalta, ymmärrän sen. Myöskin aika nopeasti tässä sivulla 214, missä käsitellään itsensä kehittämistä ja sitä, miten kirkkoherraksi tullaan, niin tässä nostat esiin tämän valintajärjestelmän merkityksen ja sen merkitystä ei voi liiaksi korostaa, kun ajatellaan kirkkoherran tehtävän vaativuutta ja sitä, että se haastaa itse asiassa aika moneen
papiksi lähteneen henkilön tavallaan niin kuin oletukset siitä, että mikä se työn sisältö ehkä on ja mihin haluaisi sitoutua, mihin ei viittanut tässä jo tähän Palmunkin väitöskirjaan. Ja tämä on tuttu myöskin muilta aloilta, eli niillä aloilla, missä professio on hirmu vahva, niin esimiestyö koetaan jopa painolastina. Myös täällä yliopistolla olen tällaisia asioita kuullut alumnina ja niin kuin taustalla katsoneena. Niin koska ei, kaikki me tarvitaan myöskin motivaatiota tehtäviin, ei pelkkä niin kuin osaaminen tai valmiudet riitä. Ihmisen motivaatiolla on valtava vaikutus siihen suoriutumiseen. Eli pitäisi pystyä myöskin löytämään ne ihmiset, joilla on paitsi niin kuin valmiuksia, myöskin motivaatiota toimia siinä moninaisessa kirkkoherran tehtävässä. Onko näkyvissä mitään ajatuksia tai mietitkö sitä, että miten paljon tätä valintaa jatkossa pitäisi kehittää tai painottaa? Silloin kun seurakuntatyön johtamisen tutkinto tuli, niin silloin yhtenä tärkeänä elementtinä oli tämä psykologinen testaus ja siinä jo hieman sitä valintaa tehdään eli kolmiportaisella pisteytyksellä. Mutta kyllä pitäisin hyvänä, että sitä ehkä valintaa vielä ehkä vahvemmin tänne kirkon sisälle voisi tuoda. Toki sitten, jos ajatellaan kirkkoherran vaalia, niin hiippakunnan tuomiokapituli haastattelee kirkkoherran virkaa hakijat ja sillä tavalla pisteyttää, että jaetaan kolmeen vaalisiaan ja joku voi jäädä vaalisiaan ulkopuolellekin. Eli tällä tavalla sitä harkintaa jo toki on, mutta tätä voisi miettiä. Jos ajatellaan vaikkapa seurakuntavaalia, joka oli suurin otsikoin kirkkoherranvaalia siis, niin suurin otsikoin paikallislehdessä, että nyt oli todella menestys tämä vaaliprosentti, joka oli peräti 15% seurakuntalaisista. Ja sitten tämä on ongelma minun mielestä, että kuka sitten pahimmillaan voisi valikoitua kirkkoherrapestiin. Tai sitten kirkkovaltuuston valitsemana, niin siinä on taas omat ongelmat, että tässäpä kansanvaalin tai valtuustonvaalin välillä sitten kirkkoherran valinta toteutetaan. Tässä on jännite. Viittaan taas siihen, että tässä maailmassa ja tulevaisuudessa on varmaan hyvä ennemmin kuin myöhemmin hyväksyä näitä julmia lainalaisuuksia, mitkä meidän toimintaympäristössä vallitsee ja pyrkiä tekemään parhaansa niin valinnan kuin koulutuksen kuin jatkuvan johtajana kehittymisen kanssa, koska se ratkaisee niin paljon. No sen verran ehkä tarkennuksena puhuit tuossa äsken ja tässä kirjassa kirkkoherrojen vaalitavasta, niin se kuvastaa nyt ehkä oululaista käytäntöä, eli puhuit näistä tuomiokapitulin antamista vaalisijoista, se koskee suoraa vaalia. Mutta monissa hiippakunnissa, kuten omassani, on lähes yksinomaan siirrytty välilliseen vaaliin, jossa sitten ei anneta enää niin kuin vaalisijoja, vaan ehkä voisi sanoa, että sanallinen arvio kustakin hakijasta, joita voi olla vaikka 6 tai 7. Ja toki tämä kirkkoherran viran täyttö on yhteispeliä, eli tuomiokapituli voi myöskin todeta, että vaikka henkilöllä on muodollinen kelpoisuus ja koulutus kirkkoherran virkaan, niin kuitenkin kapituli katsoo, että hän ei ole sopiva siihen virkaan. Ja tämmöisiä päätöksiä olen myöskin itse ollut tekemässä niin kivuliaita kuin ne onkin sitten hakijalle. Ehkä voitaisiin siirtyä sitten tutkimuksen niin kuin loppulukuun ja johtopäätöksiin. Onko ymmärtänyt oikein, että ne johtopäätökset on nyt tässä meidän silmiemme edessä, eli ne jollakin tavalla kiertyvät tähän kaaviokuvaan, joka kyllä näyttää vähän pelottavan monimutkaiselta, mutta onko niin, että tähän nyt kiteytyy se, mitä tällä tutkimuksella haluat sanoa?
Kyllä vastaväittäjä ymmärsit oikein, eli kyllä tämä pastoraalisen johtamisen kokonaisuus, niin kyllä tämä piirtyy tällaiseksi niin hyvin kuin sitä pystytään kuvioksi piirtämään. Eli kuviohan aina on hieman keinotekoinen ja oikoo ehkä mutkiakin, mutta tämä tuli oikeastaan lisänä siihen johtamisen kokonaiskenttään. Eli katsotaankin sitten sinne syvemmälle, mitkä on ne juuret pastoraalisessa johtamisessa. Ja tämän tutkimuksen yksi anneista oli tämä kyllä, että pidän tätä tärkeänä kuviona tämän teeman ymmärtämiseksi. Okei, ja kuvioille on tosi tosi tärkeää, että ne myöskin avataan. Ja kyllähän sitä myöskin tässä väitöskirjassa avataan tätä kuvioa, koska muuten ne jää täysin käsittämättömäksi. Tarkoituksena on kiteyttää, ja jos niitä ei kommentoi, niin ne jää käsittämättömäksi. Omasta puolestani niin pidän tätä ajankohtaisena, tärkeänä ja hyvänä väitöskirjana. Se osoittaa laajaa oppineisuutta. Se on myöskin viety läpi sillä tavalla, että kysymyksen asettelu on riittävän selkeä, ja se on myöskin viety läpi niin kuin metodisesti hyväksyttävällä ja uskottavalla tavalla, niin että se tuottaa todella jonkun tuloksen. Vielä tästä jatkosta niin voi olla hyödyllistä laajentaa tätä niin kuin ekumeenisesti muiden kirkkojen johtamiskäsityksiin, ja myöskin laajentaa tätä tutkimusta heihin, joita kirkkoherrat tosiasiallisesti johtavat. On täysin samaa mieltä kuin dosentti Vesa Nissinen, joka sanoi, että johtamisen onnistumista sitä ei arvioi johtaja itse, vaan se arvioidaan hänen ulkopuolellaan. Se, mikä tässä jäi ehkä pikkusen vielä niin kuin kehittelyn varaan, on edelleen tämä pastoraalisen johtamisen niin kuin käsite. Siellä löytyy vähän niin kuin useanlaisia painotuksia. Yhtäältä sanotaan, että se ei eroa mitenkään niin kuin muusta johtamisesta. Ja sitten toisaalta sanotaan, että on tärkeää tehdä ero pastoraalisen ja hengellisen johtamisen välillä, jolloin se taas sitten sisältää niin kuin jotakin, että se vaatii varmaan nyt vielä jonkun verran jatkotyöstämistä ja kehittelyä. Mutta toisaalta on tietysti hyvä, että jää vähän nälkääkin ja jää tämmöisiä jatkotehtäviä ja kotiläksyjä. Kiitos. Kiitos vielä tästä yhteenvedosta ihan lopussa. Tuot hyvin esille tämän, että nyt tarvitaan havahtumista ja kirkkoherrojen valmentamista strategiseen muutosjohtamiseen sekä oppimisen kehittämisen seurakunnissa. Ja tämä tarve on ihan väistämätön, mutta kuten itsekin tuossa aikaisemmin toteat, niin nyt suuri huoli pitää olla siitä, että jaksaako hän, tämä kirkkoherra, tämän kaiken. Ja minun vastaus on se, että heitä ei kyllä nyt pidä jättää yksin, ei ulkopuolelta, mutta ei myöskään sisäpuolelta, koska transformatiivisen johtamisen idea on nimenomaan jaettu johtajuus ja taakan yhteinen kanto, eikä se, että yksi ihminen uupuu sen taakan alla. Tähän on varmasti erittäin hyvä kiinnittää huomiota samalla, kun valmiuksia lisätään. Sehän on ihan välttämätöntä. Arvoisa kustos, olemme valmiit lopun yhteenvetoon. Niin, arvoisa kustos, arvoisa vastaväittäjä, läsnäolijat, katsotaan, taipuuko mikrofoni. Olemme perehtyneet huolellisesti meille esitettyyn väitöskirjaan. Olemme tehneet siitä omat havainnot, merkinnät, ja olemme nyt tässä kuulustelleet väittelijää aiheen tiimoilta. Hän on selviytynyt ansiokkaasti esitetystä kysymyksistä ja pystynyt puolustamaan väitöskirjansa hyvällä tavalla, joten omasta puolestamme esitämme mieli hyvin tiedekunnalle väitöskirjan hyväksymistä. Ja myös omasta puolestani liityn tähän vastaväittäjän arvioon ja loppulausuntoon.
Kiitän vastaväittäjiä erinomaisista ja analyyttisistä huomioista etenkin esitarkastusvaiheessa väitöskirjaani liittyen, mutta myös tässä väitöstilaisuudessa. Tämän jälkeen kehotan niitä läsnäolijoita, joilla on jotakin kysyttävää, pyytämään puheenvuoron arvoisalta Kustokselta, professori Jyrki Nuutilalta. Puheenvuoroja ei ole pyydetty. Väitöstilaisuus on päättynyt. Thank you.